No niin, ruvetaan aloittelemaan. Kello on 2:15. Mä oon Markus Korri ja mä oon Veritas Forum Finlandin kansallinen koordinaattori, mikä tarkoittaa sitä, että mä organisoin näitä Veritas Forum keskustelutilaisuuksia Suomen yliopistoissa. Ja me keskitytään elämän tärkeimpien kysymysten tai peruskysymysten ympärille, mitä olemassaoloon liittyy, mitä liittyy elämän arvoihin, identiteettiin ja elämän tarkoitukseen, maailman syntyyn liittyen olevat kysymykset on niin kuin semmoinen peruslähtökohta näissä Veritas Forum keskusteluissa. Ja tosiaan toimitaan eri yliopistokampuksilla. Veritas Forum Finland on siis pääosin opiskelijavetoinen organisaatio, eli meillä on yliopistokampuksilla opiskelijaporukat, jotka näitä suunnittelee ja toteuttaa, ja mä sitten toimin näiden ryhmien kouluttajana ja ohjaajana. Kysymykset voi olla tosiaan miltä tahansa alalta, tieteen alalta, ja jokainen näistä on ihan omanlainen näistä foorumeista. Ja Suomessa toimitaan ruotsin, suomen ja englannin kielellä. Pyritään saada näihin Veritas-foorumeihin heterogeenisuutta maailmankatsomusten ja tutkimusalojen välille, eli yritetään saada erilaisia maailmankatsomuksia keskustelemaan keskenään. Ja meillä on yhtenä näkökulmana usein tässä kristillinen näkökulma. Eli niin kuin tässäkin keskustelussa myös kristillistä näkökulmaa on sitten esillä. Tämä Veritas Forum on toiminut parikymmentä vuotta Amerikassa ja nyt 8 vuotta Euroopassa, muun muassa Hollannissa, Ranskassa, Englannissa ja Makedoniassa Suomen lisäksi. Ja Amerikassa tämä on saavuttanut tosi vankan semmoisen jalansijan. Monessa kymmenessä yliopistossa Amerikassa järjestetään säännöllisesti tämän tyyppisiä Veritas Forum-tilaisuuksia. Ja tämän kautta on saatu keskustelemaan monia maailmanlaajuisesti tunnettuja akateemikoita, professoreita, tutkijoita ja myös poliitikkoja. Veritas Forum on myös julkaissut kirjoja, joita mulla on esillä tuolla oviaukon luona. Siellä on erilaisista keskustelusta, mitä on Veritas Forumissa käyty, niin on julkaistu kirjoja ja niitä saa edulliseen hintaan sieltä ostaa, jos haluaa. Siellä on myös, voisin kertoa, että myös joidenkin panelistien kirjoja on myynnissä, joita voi sieltä käydä katsomassa, jos semmoista kiinnostaa. Kiitän tässä vaiheessa meidän panelisteja, että ovat saapuneet meidän foorumiin ja toivotan oikein antoisaa keskustelua. Tervetuloa myös minunkin puolestani kaikille kuuntelijoille ja panelisteille. Minä olen Ilmari Hirvonen, olen teoreettisen filosofian opiskelija ja toimin moderaattorina tässä tapahtumassa. Haluan nyt lyhyesti ensin esitellä meidän panelistimme, jonka jälkeen ensimmäinen panelisti aloittaa avauspuheenvuoron. Paikalla on muun muassa Paul Lill-Frank, teollisuustalouden professori, joka on työskennellyt Japanissa, Ruotsissa ja Ranskassa. Ja häntä voi sanoa eräänlaiseksi Japanin asiantuntijaksi. Hän on laatinut muutaman suomenkielisen teoksen sekä on aktiivisesti kommentoinut yhteiskunnallista ja muuta elämää talouselämässä ja Hufvudstadsbladetissa. Matti Leisola on bioprosessitekniikan emeritusprofessori. Hän on toiminut Aalto-yliopistolla. Leisola on tutkinut muun muassa entsyymejä ja viimeaikaisin tutkimus kohdellut tryffelit tietääkseni. Tämä on vielä kesken. Lisäksi hän on julkaissut suomeksi tai toimittanut tai kääntänyt useita evoluutiokriittisiä yleisölle tarkoitettuja teoksia.
Hän edustaa kokeellista luonnontiedettä meidän keskustelussamme. Leo Näreaho on filosofian tohtori, joka on käsitellyt tietoisuuteen liittyviä myöskin epätavallisia ilmiöitä. Hän on julkaissut suomen kielellä ainakin 3 teosta: Tiede, uskonto ja tietoisuus, Mieli, aivot ja filosofia sekä Jälleen syntyminen. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, Matti Kankaanniemi, teologian tohtori eksegetiikasta, joka väitteli vuonna 2010 väitöskirjallaan The Gods of the Tomb tohtoriksi. Hän on myös kauppatieteiden maisteri. Erityisalana on Jeesuksen ylösnousemus ja ihmeet. Ja nyt voimme aloittaa keskustelun. Itse asiassa kerron ensin vielä nopeasti tämän foorumin kulkurungon. Ensiksi jokainen panelisti pitää 10 minuutin alustuksen. Tämän jälkeen on jokaisella 3 minuutin aika kommentoida muiden alustuksia, jonka jälkeen seuraa 15 minuuttia panelistien välistä vapaata keskustelua. Sen jälkeen yleisö voi esittää kysymyksiä 20 minuutin ajan. Jos teillä ilmenee kysymyksiä jossain vaiheessa keskellä tapahtumaa, nostakaa käsi ylös, minä merkkaan sen ylös. Ja voitte sitten esittää kysymyksenne sillä varoitulla aikana. Mutta nyt toivotamme tervetulleeksi Leo Näreaho. Joo, siis mä oon Leo Näreaho, uskonnonfilosofian dosentti. Ja tässä oli nyt ajatuksena heittää yksi ketju ajatuksia tai tällainen päättelyketju, miten sanoisi, liittyen nyt tieteen rajoihin. Meillä annettiin tämmöinen ohjeistava kysymysluettelokin täällä, näitä on kovin paljon, mutta mä tartun tässä nyt yhteen lähtökohtaan. Täällä esimerkiksi kysytään, voiko olla tosiasioita, joita tiede ei voi todistaa. No, mä lähden tosta liikkeelle. Siis tiedehän ei pyri todistamaan ensinnäkään oikeastaan mitään. Tiede selittää, eikö vaan? Tiede ennustaa ilmiöitä. No, lähdetään tuosta selittämisestä liikkeelle. Totta kai maailmassa on paljon asioita, joita tiede ei toistaiseksi ainakaan selitä. Mennään nyt tietylle alueelle. Usein puhutaan tämmöisistä oudoista ilmiöistä, parailmiöistä. Tämä on yksi alue ainakin. Sanotaan vaikkapa ESP:stä on poltergeisteja, kuolemanrajakokemuksia. Nämä on ilmiöitä ilmeisesti, joita tämän hetken, yksi määritelmä voisi olla, tämän hetken tieteelliset teoriat eivät näitä selitä. Siis tiede selittää teorioiden avulla. Teoriat sisältää selityksiä, mutta ne sisältää tietysti myös tämmöisiä hienosti sanottuna ontologisia oletuksia siitä, mitä maailma pitää sisällään. Näitä parailmiöitä nyt voisi luetella paljon enemmän, mä en mene niihin se enemmän pidempään, ehkä myöhemmin voidaan puhua. Mutta nämä ilmiöt, ne erityisesti selittämättömät, ne liittyy oikeastaan laajempaan ilmiöön, josta voisin sanoa enemmänkin, nimittäin tietoisuuden ongelmaan. Eli tietoisuuden ongelma on mielenfilosofiassa viime vuosina, oikeastaan jo vuosikymmeninä, paljon pohdittu, keskusteltu ilmiö. Aikaisemmin puhuttiin kielestä filosofiassa tämmöisenä yleisohjaavana näkemyksenä tai jonka ympärillä ongelmat ikään kuin pyöri. Nykyisin enemmän mielestä, tietoisuudesta. Aikaisemmin puhuttiin siitä, miten kieli edustaa tai representoi. Nyt puhutaan pikemminkin siitä, miten mieli edustaa tai representoi maailmaa. Mitä on tietoisuus? Ja mä väitän, että tämä tietoisuuden ongelma on yksi, ehkä suurin ongelma, sanotaan tämän hetken luonnontieteelliselle maailmankuvalle. Ja luonnontieteellinen maailmankuva tietysti sitoutuu, niin kuin äsken sanoin, ontologisesti. Tämmöisiä sitoumuksia on materialistisiin lähtökohtiin. Eli lyhyesti tietoisuus, no kaikki tietää mitä tietoiset tilat on, puhutaan kvalitatiivisista tiloista, tietoisuus tuntuu joltakin. Jos mä pistän neulalla käteeni, niin se on kipukokemus. Tai tietoisuus viittaa johonkin itsensä ulkopuolelle. Ilmeisesti eläimetkin on tietoisia, no okei, ihminen on vielä itsetietoinen. Joltakin tuntumisen kokemus ja tietysti subjektiivinen näkökulma maailmaan liittyy tietoisuuteen myös. Mutta tiedehän on lähtökohtaisesti tietysti objektiivista, yleistävää.
Eihän siinä voi olla lähtökohtaisesti mitään subjektiivista näkökulmaa. Eli nyt ongelma. Miten sijoittaa tämä subjektiivinen, kvalitatiivinen tietoisuuden ilmiö tähän erityisesti nyt luonnontieteen tutkimaan niin sanottuun naturalistiseen maailmaan tai maailmankuvaan? Tämä on minusta todellinen ongelma. Ja mun motivaatio ei nouse miltään uskonnolliselta pohjalta tai mulla ei ole mitään salaista agendaa, että mä yrittäisin todistella tässä jonkun uskonnon tai muun puolesta, vaan musta on ihan aito kysymys, johon on tietysti erilaisia ratkaisuja, mutta lyhyesti sanottuna tiede ei ole selittänyt tietoisuuden ongelmaa. Materialismiin liittyy monia kysymyksiä. Ajatellaanpa vaikka tällä tavalla ihan yksinkertainen päättely. Jossakin vaiheessa maailman historia, evoluutiohistoria oli ilmeisesti vain ei-tietoisia tiloja. Pelkkää materiaa siis, eikö vaan? Ei ollut tietoisuutta. Näinhän nyt kemiallinen, biologinen evoluutio lähtee liikkeelle. Eli jossain vaiheessa tietysti materia monimutkaistui, syntyi elämä, orgaanisia eliöitä, soluja, niin poispäin. Tietoisuus syntyi. Mutta miten ei-tietoisesta materiasta lopulta syntyi tietoisuus? Se on minusta hyvä kysymys. Sitä voisi verrata siihen, että kaksiulotteiselta pinnalta nousee jotenkin merkillisellä tavalla kolmas ulottuvuus, koska siltähän tietoisuus tuntuu. Se tuntuu jotenkin erilliseltä ulottuvuudelta. Ja tietoisuuteen liittyy, tai tähän kysymykseen tietysti monia muitakin paradokseja, joita filosofisessa keskustelussa on esitetty. Esimerkiksi voidaan helposti ainakin kuvitella olio, jolla on kaikki hienosti sanottuna funktionaaliset, toiminnalliset tilat. Eli ajatelkaa nyt jotain science fiction-elokuvan tällaista androidia, robottia, joka näyttää ihan samanlaiselta kuin ihminen, mutta joka on siis mekaanisesti tai prosessoreista, piilastuista koottu sen aivot ynnä muuta. Se käyttäytyy ihan samalla tavalla kuin joku elävä ihminen. Mutta sanottaisiko me sitä tietoiseksi? Jollakin tavalla me sanottaisiin, mä väitän, että se on zombi. Eli jos me lähdetään materialistisista lähtökohdista liikkeelle, niin mihin me tietoisuutta tarvitaan? Mikä se rooli on? Eikö se ole turhaa? Ja mitä mä itse ajattelen tästä? Musta ainoa selkeä, johdonmukainen ratkaisu on se, että tietoisuus jossakin muodossa kuuluu ikään kuin luonnollisena, primitiivisenä, primordiaalisena ominaisuutena tähän maailmaan. Ihan samalla tavalla kuin materiakin. Ja evoluution kuluessa se on saanut sitten tietenkin yhteydessä materiaan yhä monimutkaisempia muotoja. Okei, ja jos näin pitkällä ollaan, niin tähän tietysti joku teologisemmin ajatteleva voi vielä liittää laajemman maailmankuvan. Tämä fysikaalinen maailma, joka me tunnetaan, on ehkä osa jotain suurempaa tietoisuussysteemiä, jonka ikään kuin fysikaalisen puolen ilmaus, tämä fysikaalinen maailma sitten on analogisesti samalla tavalla kuin mä oon yksi yhtenäinen persoona. Mulla on mentaalinen puoli ja mulla on fysikaalinen puoli. Mutta ne yhdessä muodostaa tämän kokonaisuuden. Tämä on musta ehkä kaikkein johdonmukaisin ratkaisu. Jos on vähän poleeminen, johdonmukaisempi pikemminkin kuin se perinteinen teistinen ratkaisu, jossa Jumala luo maailman tyhjästä sormiaan napsauttamalla, koska se synnyttää sitten taas omia ongelmia. Mutta nämä on tietysti teologisia kysymyksiä. Eli tämä tietoisuuden ongelma on minusta tällä hetkellä, jos puhutaan tieteen ja luonnontieteen rajoista, niin se on se, mistä käsin ehkä löytyy, tai mistä suunnasta löytyy sellainen ongelma, jossa joudutaan tulevaisuudessa vielä miettimään tämmöistä laajempaa paradigman muutosta. Tämä riittää oikeastaan tässä vaiheessa. Kiitoksia. Ja Paul Grant, olkaa hyvä. No niin, hyvää iltapäivää, hyvät ystävät. Olen siis Paul Lillrank, mä olen teollisuustalouden, erityisesti laadunohjauksen ja palvelutuotannon professori Aalto-yliopiston perustieteen tiedekunnassa. En siis ole insinööri kuitenkaan koulutukseltani, vaan mun akateeminen kotipesä on käyttäytymistieteet, tarkemmin sanottuna sosiologia.
Viimeiset 10 vuotta olen tutkinut terveydenhuollon tuotantotaloutta. Se on alue tietysti, josta joutuu törmäämään tämmöisiin perimmäisiin kysymyksiin kuin elämästä ja kuolemasta ja sen sellaisesta. Mutta en nyt aikonut puhua siitä, vaan käsityksestäni uskonnosta ja tuonpuoleisuudesta. Mä olen syntynyt ja kasvanut hyvin kristillisessä kodissa, joten mua pienenä niin raahattiin kaiken näköisiin hengellisiin tilaisuuksiin, jonka seurauksena minulla syntyi jossain vaiheessa niin tarve selvittää itselleni, että mikä tämä juttu oikeasti on. Siellä meni minulla parhaita nuoruusvuosia runsaasti, kaikkien muiden niin kuin Weltschmerzin ja nuoruusien ahdistuksen lomassa. Ja osana tätä pyrkimystä myöskin aloitin akateemisen urani Helsingin yliopiston teologisessa tiedekunnassa, josta kuitenkin 2 vuoden jälkeen otin niin sanotusti loparit. Syy siihen oli se, että minulla ryhtyi kammottamaan sellainen tulevaisuuden kuva, että olisin leipäpappina jossain. Eli toisin sanoen joutuisin tienaamaan elantoni niin kuin puhumalla jotain sellaista, johon en voi uskoa. Minusta se on edelleenkin niin kuin kammottava ajatus, että ihminen sellaiseen joutuu. Joten sitten vaihdon alaa niin kuin käyttäytymistieteisiin. Olen myös ollut aika paljon ulkomailla, Japanissa tekemässä väitöskirjaa ja muuallakin, muun muassa Intiassa vieraana professorina. Olen tavannut aika paljon erilaisten uskonnollisten käsitysten edustajia, joita yleensä niin kuin arvostan suuresti. Erityisesti Intiassa tapaamani sikhit, jotka mun mielestä on varsin kunnioitettavia ihmisiä kaikin puolin. No joo, mutta nyt tämä lopputulema tai se maailmankuva, johon sitten päädyin, ei ole minkään erityisen gurun seurausta, mutta sitä voisi kuitenkin luonnehtia termillä agnostismi. Ja se agnostismi, agnosis, tarkoittaa niin kuin ei-tieto. Ja se on siis käsitys, että on olemassa asioita maailmassa, joita emme voi tietää. Eli siis ei ole niin kuin relevanttia epistemologiaa joillekin asioille, joten niin kuin annetaan niiden olla. Että tässä mielessä agnostismi niin kuin hylkää teistisen kannan, jossa niin kuin, uskotaan, että joku metafyysinen malli tai jotkut niin kuin yliluonnolliset oliot tai tilat on tosia, ja sitten yritetään epätoivoisesti jotenkin niin kuin todistaa niitä erilaisilla rationaalisilla tieteellisillä argumenteilla. Agnostisessa perspektiivissä tämä on niin kuin turhanaikaista, se on ajan haaskausta, sitä ei niin kuin pysty tekemään, joten sitä kannata tehdä. Agnostismi myöskin hylkää ateismin, joka on samalla tavalla niin kuin kökkönen ajatus, joka niin kuin kieltää jumalaolioiden tai metafyysisten asioiden olemassaon ja yrittää yhtä tavalla epätoista argumentoa, että ei niitä voi olla olemassa, koska tiede ei pysty niitä todistamaan tai jotain muuta sen sellaista. Että agnostikona on niin kuin helppo olla siinä välissä, että sanotaan, että on erilaisia tietämisen sfäärejä ja niiden sekoittaminen toisiinsa on itse asiassa se varsinainen ongelma. Mutta sitten muutama ajatus tästä, niin kuin, miten yhteiskuntatieteellisestä, käyttäytymistieteellisestä perspektiivistä voisi lähestyä näitä asioita. Mutta silloin kun tulin opiskelemaan Helsingin yliopiston vuonna 1974 tämmöistä uskonnollisesta taustasta, niin tapasin toki paljon ahdistuneita opiskelijoita samanlaisissa tilanteissa. Ja nyt oli siis se jengi, joka läksi opiskelemaan niin kuin luonnontieteitä, ja heille tuli taas sitten tämä lasten uskon menetys, sitten kun tuli kaiken näköistä niin kuin darwinismia ja muuta sen sellaista, joka ei sopinut sitten näin Raamatun kehityskertomuksiin ja muihin sen sellaisiin. Sitten oli toinen jengi teologeja, joille eksegetiikka muodostui ongelmaksi. Eli siis kun aina pienenä uskonut siihen, että Raamattu on niin kuin totta, ja sitten eksegeetit niin kuin repostelee niin kuin lause lauseelta, sana sanalta, sitten evankeliumitekstit asettaa niitä rinnakkain, osoittaa, että eihän nämä niin kuin lainkaan ole koherentteja, niin siinä tulee niin kuin vamma sieluun ja suuria ongelmia. Mulle taas näillä asioilla ei ole mitään merkitystä, minusta ne olisi kiinnostavia, mutta sen sijaan kaksi tieteen ala oli minusta niin kuin murskaavia. Ensinnäkin niin kuin uskontotiede ja sitten toiseksi kirkkohistoria. Uskontotiede siitä syystä, että jos nyt katsoo niin kuin erilaisten uskontojen ja uskonnollisten käsitysten kirjoa maailmassa, niin niitähän on vaikka kuinka paljon, ja jokaisen pääuskonnon sisällä on kaikennäköisiä lahkoja.
niin herää kysymys, että miten nämä kaikki voi olla niin kuin väärässä, tai millä perusteella joku näistä tuhansista käsityksistä olisi olla yksi ja ainoa oikein. Et se ei niin kuin, siinä oikein ole mitään järkeä, miten joku voi monopolisoida totuuden niin kuin tämmöisissä niin kuin uskomusten markkinoilla. Minusta tämä kaikkein helpommin selittyy sillä tavalla, niin kuin agnostikon on helppo sanoa, että uskonnollinen kokemus, siis tämmöinen spiritualiteetti sinänsä on niin kuin totta, siis se on kokemus. En välttämättä tiedä, missä se tulee, mutta se on niin kuin extraordinary kokemus, siis se poikkeaa niin kuin muunlaisista kokemuksista, tämmöinen niin kuin pyhyyden tunto tai Jumalan läsnäolon kokeminen tai näin. Et siis on olemassa tämmöinen primääri niin kuin spirituaalinen kokemus, mutta sitten ihmiset vaan niin kuin tulkitsee näitä, siis syntyy tämmöinen sense-making, pyrkimys, mikä on ihmisille ominaista, ja sitten näitä tulkitaan niin kuin niistä viitekehityksistä käsin, joita niin kuin sattuu olemaan omassa niin kuin, henkilöhistoriassa ja niin kuin ympärillä. Et jos sulla tulee tämmöinen kokemus ja olet katolilainen, niin sä heti niin kuin koplaat sen jollain tavalla niin kuin neitsyt Mariaan. Jos sä olet sitten jotain muuta kantaa, niin sit syntyy sit blokataan tuolta nyt se relevantti metafyysinen olio tai se selityskuva, joka niin kuin makes sense nyt tälle niin kuin kokemukselle, joka on niin kuin reaalinen, mutta joka sitten eri uskonnoissa voidaan selittää niin kuin eri tavalla. Et näin ajattelisin tätä. Sitten toinen kysymys sitten tästä kirkkohistoriasta. Nimittäin tässä tullaan toiseen kysymykseen, nimittäin mikä on tämän siis henkilökohtaisen uskonnollisuuden, siis spiritualiteetin ja sitten järjestäytyneen uskonnonharjoituksen välinen ero. Ja kirkkohistoria nimenomaan on tämän järjestäytyneen uskonnonharjoituksen historia. Ja sehän on, kuten tiedämme, niin varsin verinen ja aika roisia luettavaa itse asiassa nuorelle herkälle teologille. Ja tästä niin kuin tislautuu havon se, että tai voisin sanoa niin kuin Friedrich Nietzsche, että niin kuin Jumala ei ilmene maailmassa. Ei ainakaan kirkon kautta, koska kirkko organisaationa, siis tämmöisenä sosiaalisena organisaationa, vallankäytön muotona, järjestäytyneenä toimintana niin kuin käyttäytyy ihan samalla tavalla kuin mikä tahansa muu organisaatio. Siinä ei ole mitään niin kuin metafyysistä, siinä ei ole mitään jumalista. Siinä on ihan samaa, excuse my French, shittiä kuin poliittisissa puolueissa tai liikeyrityksissä tai säätiöissä tai niin kuin missä tahansa. Et kirkkohistoria katsomalla niin kuin ei löydä Jumalaa. Joten minusta niin kuin keskeinen pointti tässä, mitä haluan sanoa, on se, että ei tarvitse niin kuin kieltää uskonnollista kokemusta, spiritualiteettia, vaikka niin kuin hylkäisi järjestäytyneen uskonnonharjoituksen ja kaikki siihen liittyvät niin kuin, rituaalit ja foorumit ja organisaatiot, järjestöt, dogmit, teesit, ajatusrakenteet ja näin poispäin. Noin. Sitten no lopuksi puuttuisin tähän kysymykseen, joka meille on annettu, eli tämä kysymys, että voiko olla tosiasioita, joita tiede ei voi todistaa? Kyllä voi, mutta on vaikka kuinka paljon. Käyttäytymistieteissä, taloustieteissä niin tällaisia asioita, tai tällaisia asioita on enemmän kuin sellaisia, mitä tiede pystyy todistamaan tai selittämään. Sanotaan nyt vaikka sellainen asia kuin Lehman Brothers konkurssi vuonna 2008. Voiko taloustiede selittää Lehman Brothersin konkurssin? Ei voi. Vaan taloustiede suhtautuu Lehman Brothersin konkurssiin aivan samalla tavalla, niin kuin äsken sanoin, niin kuin ihminen voi suhtautua uskonnolliseen kokemukseen. Siis se sellaisen asiaan, joka ei ole tavanomainen, joka on niin kuin poikkeava ja vähän hämmentävä. Et silloin alkaa tämmöinen sense-making process, että kun tämä tapahtuu, niin sitten yritetään niin kuin vimmatusti nyt sitten ymmärtää, että mitä siellä oikeasti tapahtui. Ja jälkikäteen voidaan aina sitten rakentaa kaikenlaisia narratiiveja ja skenaarioita erilaisista tapahtumakuluista, mutta nämä ei muodosta tieteellistä selitystä, jonka perusteella voitaisiin ennustaa, että näillä kombinaatioilla niin kuin tämä sitten niin kuin toistuisi. Tai näitä ja näitä asioita tekemällä tämä voidaan estää. Sama loppujen lopuksi koskee myöskin liikeyritysten menestystä, että vaikka kuinka yrittäisimme ymmärtää, että minkä takia Nokia menestyi tai ei menestynyt, niin sitä tieteellistä mallia, joka sen selittäisi ja ennustaisi, miten teidän seurannoken, sitä ei pysty tekemään. Eli tässä mielessä tieteellisellä ajatulla on niin kuin rajansa myöskin tällaisissa taloustieteen ja yhteiskunnan niin kuin varsin tavanomaisissa eteen tulevissa asioissa. Kiitos. Kiitoksia. Ja Matti Kankainen, olkaa hyvä.
Joo, mä lähden esittelemällä tätä vähän oman tutkimusalani kohtaamista tämän tieteen rajojen kanssa. Eli tämä on psykologinen historian tutkimus ja tässä yhteydessä tarkemmin sitten nimenomaan historian Jeesuksen tutkimus, joka on historiatutkimuksen ja uskontotieteiden välimaastossa ja sitten vähän niin kuin leikkauskohtia yhteydessä toisenkin tieteen alaan. Tässä tutkimuksessa törmätään väistämättä niin sanottuun ihmeen haasteeseen. Juutalainen historioitsija Joosefus käyttää ihmeestä nimitystä paradoksi, mikä on aika hyvä, koska se on ehkä pikkusen neutraalimpi näin meidän horisontista katsottuna, koska siinä meidän tuntemat luonnonlait tai käytännöt niin yhtäkkiä muuttuu, kääntyy toisenlaiseksi. Ne voi olla niin kuin ajatus vaikka painovoimasta, että yhtäkkiä painovoima kumoutuu tai Suomi pääsee jalkapallon MM-kisoihin tai tapahtuu joku semmoinen, mikä me vaan on totuttu, että näin ei voi käydä. Ja näihin on sitten suhtauduttu tutkimuksessa eri lailla ja suhtaudutaan edelleenkin. Ensimmäinen on niin sanottu ontologinen paradigma, eli ajatellaan, että Jumala tai joku muu tällainen yliluonnollinen olento tekee ihmeitä, koska hän hyvin sellainen, voisi sanoa niin kuin persoonamaisesti, persoonallisesti haluaa tehdä, toteuttaa tahtotilansa maailmassa. Ja tämä oli tosiaan niin kuin aina tuonne valistuksen aikaan sellainen länsimaissa kirkon virallinen kanta ihmeisiin. Tosin sitten uskonpuhdistuksessa suhtauduttiin ihmeisiin vähän skeptisemmin, mutta kuitenkin sielläkin näihin Raamatun ihmeisiin sitten myönteisesti. Sitten varsinkin protestanttisessa kristillisyydessä on kehittynyt tällainen raamattu. Tiedon sosiologit puhuu ehkä raamattu universumista, että on tämmöinen, niin kuin, puhutaan sosiaalisista konstruktioista, että yhdessä ikään kuin päätetään tai luodaan todellisuutta. Ja tässä maailmassa sitten ihmeet on erilaisia tai nämä paradoksit silloin, kun ne tapahtuu siellä raamattukentässä, eli näiden kanonisten kirjojen kuvaamassa maailmassa. Ja tässä on joskus huvittaviakin ilmiöitä. Yksi protestanttinen suunta, joka kannattaa ajatusta, että kaikki ihmeet loppuu apostoliseen aikaan, puhutaan sessationismista, niin siellä on tehty hyvin tarmokkaita yrityksiä selittää kaikki nykyään tapahtuvat paradoksit jotenkin luonnollisesti, ikään kuin tämmöinen Skepsis ry:n tehoryhmä, joka keksii sitten, että kuinka insinööri on tehnyt tämmöiset langat ja putket tonne. Norman Geisler saattaa olla jollekin tuttu nimi, ja Geisler on yksi näitä energisimpiä ihmeiden poisselittäjiä. Eli tämä oli ontologinen paradigma. Sitten toinen on tällainen ontologis-rationalistinen. Ja siinä on samantapainen ajatus vähän, että on tällaisia kuvauksia vaikkapa nyt evankeliumeissa, ja ne pyritään kuitenkin selittämään vähän samalla tavalla kuin taikatemput, eli haetaan luonnollinen selitys. Jeesus käveli rantakivillä ja sitä luultiin veden päällä kävelyksi. Sitten nämä parantamisihmeet oli psykosomaattisia tällaisia, kukaan ei ole rakastanut minua ja nyt minua koskettaa, tuli hyvä mieli ja endorfiini aukaisee näön. Eli pyrittiin tekemään hyvinkin akrobaattisia selitysmalleja. Kunnes sitten pitkälle David Straussin tämmöisen kirjan myötä, tutkimuksen myötä, otettiin myytin käsite käyttöön. Eli alettiin ajatella niin, ettei tällaista alkutapahtumaa välttämättä ollutkaan, vaan on kehitetty myyttejä, kertomuksia, johon tulee aina enemmän ja enemmän sitten tällaisia yliluonnollisia ja hätkähdyttäviä aineksia. Eli näitä iltasanomajournalisteja, jotka sitten kertoo asioita, joita ei välttämättä ikinä tapahtunutkaan, mutta että saadaan kuitenkin nettisivuille taas jotain täytettä. Tämä on nykyäänkin Uuden testamentin tutkimuksessa tämä myytin käsite ja sitten myös jotenkin nämä rationalistiset selitykset niin edelleen voimissaan. Ja yksi sellainen uusi suuntaus on muuttuneet tietoisuuden tilat. Eli puhutaan altered state of consciousness, tällaista tilasta, eli aivoaallot menee vähän eri lailla. Leo voisi tästä varmasti pitää tarkempaankin teknistä selvitystä. Ajatus on siinä se, että kun tapahtuu ihmeitä tai evankeliumeissa oli näitä, niin se selittyy sillä, että 80% Välimeren alueen asukkaista on tällaisia kokemuksia ja niinpä ne sitten tulkitaan sitä kautta. Eli Jeesuksen veden päällä kävely oli tavallaan siinä mielessä totta niiden paikallaolijoiden opetuslasten päässä, että heidän muuttunut tietoisuuden tilansa jotenkin loi päässä ja tietoisuudessa tällaisen kokemuksen, vaikka sitä ei fysiologisesti olisi
koskaan tapahtunut. Eli tämä on ollut yksi tällainen lähestymistapa ja malli. Näistäkin on sitten jopa aika villejä kuvioita. Yksi tämmöinen melkein niin kuin rasismia lähettelevä tutkimus oli eräässä Jeesus-biografiassa. Tutkija esitti, että juutalaisilla on havaittu suurta hypokondriaa, eli tällaista ajatusta, että tiedätte, kun lukee lääkärikirjaa, niin rupeaa syhyttää joka kerta, kun kääntää sivua. Eli aina tulee se sairaus, mikä siellä on esillä. Ja sillä se perusteli, että Jeesus teki näitä psykosomaattisia parantamisihmeitä, koska juutalaiset on luulosairaita. Tässä tietysti on sellainen pieni metodologinen ongelma, että kun tutkimus oli tehty ilmeisesti nykyajan askenaasi juutalaisilla, että kuinka hyvin tämä otos vastaa sitten tätä 2000 vuoden takasta geenipuoliltaan aavistuksen verran erilaista perusjoukkoa. Siinä saattaisi joku kandidaattitutkielman ohjaaja vähän murista. Mutta se on kuitenkin ollut suosittuna. Ja sitten tullaan kolmanteen tällä malliin, mikä on historian Jeesus-tutkimuksessa saanut aika lailla viimeisten 30-40 vuoden aikana tilaa, ja se on niin sanottu fenomenologinen paradigma. Ihmisten havaintojen ja kokemusten mukaan tapahtui ilmiöitä, joiden ontologinen status voidaan ja on pakko jättää avoimeksi. Eli todetaan, että joku tällainen ilmiö tapahtuu, ja meillä ei ole välttämättä sille mitään tieteellistä selitystä. Ja se voidaan jättää teologeille, filosofeille. Joku voi nähdä siinä niin kuin teistisen kädenjäljen, joku voi ajatella, että tiede ehkä joskus myöhemmin selittää sen, mutta lähestytään vaan sitä, miten niin kuin historian tutkimuksen metodeilla voidaan aiheesta sanoa. John P. Meyer on tämän paradigman kuuluisimpia edustajia, johtavia Jeesus-tutkijoita, joka on muun muassa ihmeistä kirjoittanut aika vaikuttavan tiiliskiven. Jeesus Nasaretilaisen selittäminen edellyttää, että näitä paradokseja jollain tavalla otetaan mukaan, ja varsinkin niiden vaikutushistoriaa, koska siinä vaiheessa, jos tästä Jeesus-stoorista, Jeesus-narratiivista karsitaan nämä paradoksit pois, ihmeet pois. Eli se ajatus, että ainakin seuraajat ja vastustajat, niin kuin kaikki oli siinä käsityksessä, että tämä mies saa jotenkin aikaan nyt sellaista, mitä muut täällä ei saa, niin väittäisin niinkin voimakkaasti, että koko historian tutkimus menettää mielekkyytensä. Meillä ei ole enää metodia, meillä ei ole enää niin kuin sellaisia työkaluja, mitä me lähdetään tutkimaan, ja sitten kukin voi luoda sitten Derridermaisessa kaauksessa oman historiansa. Ylösnousemususkon synty liittyy myös olennaisesti tähän koko Jeesus-ilmiöön, koska sen tähden ylipäätään pohditaan Jeesusta, ja Jeesus on niin kuin monien tutkimusten kohde ja kirkkojen uskon kohde, että oli juutalaisia, jotka uskoivat, että Jeesus nousi kuolleista. Sitten kun näitä lähdetään tarkastelemaan, niin me tullaan tietysti analogioihin, eli näitä paradokseja, että miten niitä nykyaikana sitten voidaan niin kuin ymmärtää. Meillä on tällaisia ilmiöitä, kuten vaikka sokeitten paraneminen, niin kertomus siitä niin on aika paljon tutkijoita, jotka on sitä mieltä, että oli sokea ihminen, joka Jeesuksen kohtaamisen jälkeen alkoi nähdä. Eli siinä tapahtui tämmöinen fysiologisesti todellinen tapahtuma, mutta selitykset tarkemmin sitten, mitä tapahtui, kuka teki mitä, niin ne sitten yleensä eksegeetit skippaa toteamalla, että filosofit ja teologit saa selittää. Tutkijan tausta vaikuttaa siihen, miten näitä tutkitaan, puhutaan vaikka uskottavuuden psykologiasta, miksi on uskottavaa. Me katsotaan taikatemppua, kun blondi sahataan keskeltä kahtia ja sitten se yhtäkkiä seisoo strapetsilla ja vilkuttelee. Me ei uskota siinä yliluonnolliseen selitykseen välttämättä, vaikka me ei tiedetä, että miten ne sen tempun on tehnyt. Ja sitten on sosiaalipsykologinen paine uskoa tietyllä tavalla. Eli tiedeyhteisössä on aika vahvat paineet siihen, että pitää tietyllä tavalla puhua, laulaa tietyssä äänilajissa ja niin edespäin, niin nämä kaikki vaikuttaa tähän. Ja sitten vielä, jos ajatellaan Jeesuksen ylösnousemusta, niin tässä on sellainen haaste, että me voidaan jakaa Jeesuksen ylösnousemus osakertomuksiin. On hautauskertomus, tyhjän haudan löytäminen ja sitten nämä ylösnousemuskokemukset. Kutakin osakertomusta voidaan tarkastella niin kuin historiallisena omana kysymyksenänsä, ja se yksittäisenä ei vielä ehkä ole niin haastava. Mutta sitten kun niistä lähdetään tekemään sellainen kokonaisselitys, narratiivi, niin silloin ehkä väistämättä joudutaan kysymykseen niin kuin ainutlaatuisen tapahtuman kanssa. Oli se suhtautuminen siihen sitten uskonnollinen tai ei, ja se haastaa tällaisen normaalina pidetyn.
historiallisen tieteen tutkimuksen. Kiitoksia. Ja sitten vielä Matti Lees. Näen olevan ainoa, joka käyttää näitä mahdollisuuksia audiovisuaaliseen järjestelmiin. Etukäteen pyydettiin lähettämään. Nyt tässä edelliset esiintyjät ovat sanoneet monta asiaa, joita ajattelin sanoa, joten voin oikaista vähän ja käyttää 10 minuuttia niin vähän eri tavoin. Me puhutaan tärkeistä asioista. On ollut mielenkiintoista kuulla näitä 3 edellistä ja kaikilla on vähän erilainen näkökulma ja meillähän alun perin lähetettiin nämä kysymykset, joihin pitäisi vastata, ja mä en itse suinkaan yritä keskittyä näihin kaikkiin, koska jokainen kysymys vaatisi jo melkoisesti määrittelyä. Tosiasia on vaikea määritellä, tiede pitäisi määritellä ja todistaminen pitäisi määritellä. Tiedesana tarkoittaa niin monia asioita monelle eri ihmiselle. Me on kuultu hyvin erilaisia tiedekäsityksiä tässäkin, ja itse edustan kokeellista luonnontiedettä. Olen toisin sanoen 40 vuotta mennyt laboratorioon ja toistanut asioita ja yrittänyt ymmärtää, miten tämä maailma toimii. Kysymys, onko asioita, joita tiede ei voi todistaa, ja sekin tuli jo esille, että on paljon sellaisia asioita. Laittaisin siihen joukkoon esimerkiksi kaikki esteettiset asiat, kauneuteen liittyvät asiat, moraaliset arviot, hyvyys, pahuus, oikea, väärä, tunteisiin liittyvät asiat. Kun sanon, että rakastan vaimoani, jonka tapasin 50 vuotta sitten hississä Kivirjankatu 10, hyvin vaikea on sitä tieteellisesti mitata ja todistaa, mitä se rakastaminen tarkoittaa. Sitä on mahdotonta tutkia. Isot kysymykset, niin kuin elämän tarkoitus, historialliset asiat, jopa sellaiset asiat, jotka tässä tuli esille, kuin tietoisuus, elämä, energia, mitä ne on vaikeaa määrittää ja todistaa. Ja sitten kaiken alkuperään liittyvät kysymykset. Voiko kuoleman jälkeistä elämää ja ihmeitä, vaikkapa Jumalan olemassaoloa, tutkia? Vastaan siihen yksinkertaisesti vain näin, että Jumala, uskon, että hän loi maailman itsensä ulkopuolelle. Me emme häntä voi tutkia, voimme tutkia hänen tekemänsä maailmaa. Mitä voimme niistä sanoa? Käytän siihen lyhyttä esimerkkiä. Jos vaimoni tekee kakun, mä voin kutsua kaikki Nobel-palkinnon saaneet luonnontieteilijät tutkimaan kakkua, sen kemiallista koostumusta, biokemiaa, ravintopuolta ja ravitsemusta. Ja sitten mä esitän heille kysymyksen, miksi se kakku on tehty. Kukaan ei heistä voi vastata siihen mitään, koska se on heidän tutkimusalueensa ulkopuolella. Kristillinen ajattelu tarkoittaa sitä, että me emme voi ymmärtää, ellei meillä ole ilmoitettu jotakin, ja silloin me tullaan sellaisia asioita kuin Raamattu ja mitä se merkitsee, mitä meille on ilmoitettu. No miten on joutunut tieteen rajojen kanssa tekemisiin? Siihen mä haluan keskittyä lyhyesti tässä seuraavan 8 minuutin ajan, jos oikein lasken. Me eletään tässä maailmassa ja universumissa kaikki. Ja se, mitä luonnontiede yrittää ymmärtää, on, miten tämä maailma on rakentunut, miten tämä toimii. Ja meidän on periaatteessa sitten kysyttävä kysymys, voimmeko me selittää universumin rakenteen ja biologisen elämän. Siinä on ne suuret linjat. Mä katsoisin, että maailmalle on 2 periaatteellista selitystä. Toinen, kaikki on syntynyt luonnollisten, fysikaalisten ja kemiallisten tapahtumien tuloksena. Luonnontieteilijöistä todennäköisesti 90% ajattelee tällä tavalla. Silloin puhutaan naturalismista tai materialismista. Toinen vaihtoehto on, että maailmamme on älykkään olevan suunnittelema ja puhutaan älykkäistä syistä tai teismistä. Edellistä kannatti esimerkiksi antiikissa Lucretius ja Epikuros, Esko Valtaaja meillä, Kari Enqvist meillä. Jälkimmäistä Sokrates, Platon, Aristoteles, ja itse kannatan tätä jälkimmäistä ajattelua. Ja mä otan nyt yhden esimerkin omalta alueeltani, jossa katson, että olen törmännyt luonnontieteen rajoihin. Tämä patsas hahmottaa hiukan tätä kysymystä. Biologia on koodikielellä kirjoitettua informaatiota. Kaikki te tiedätte, olette kuulleet sanan geeni ja genomi ja perintötekijät.
nykyisin biologisen tutkimuksen avulla ja geenitutkimuksen avulla on mahdollista selittää rikostutkimuksessa syyllisyys, syyttömyys, vanhemmuus, kansojen liikkeitä ja sairauksia. Ja sairaudet on tietysti erityisesti monen biologin tutkimuksen kohteena, perinnölliset sairaudet. Hyvin harva on ajatellut, että minkälaista tämä geenitieto on. Se on äärimmäisen tiheään pakattua informaatiota. Karkeasti laskeskelin tuossa, että kaikkien maailman biologisten lajien, koko biosfäärin eliöiden geneettinen informaatio yhteen laitettuna painaisi vain gramman miljoonasosa. Se on lisäksi itseään korjaava järjestelmä ja itseään monistava järjestelmä. Kaikki meidän tietotekniset järjestelmät ovat naurettavan yksinkertaisia verrattuna biologisen maailman tietojen käsittelysysteemiin. No, kysymys näistä luonnontieteen rajoista. Mä olen itse sitä mieltä, että me on tultu rajoille seuraavissa asioissa mun omalla alueellani. Geneettisen kielen alkuperä, meillä ei ole aavistustakaan, mistä se on tullut. Geneettisellä kielellä on kirjoitettu biologiset ohjelmat, jotka määrittelee biologian toimintoja. Solun ja elämän synty on alue, joka on täydellinen musta aukko. Sitä on tutkittu noin 100 vuotta. Meillä ei ole minkäännäköistä tietoa, miten elämä on syntynyt tänne. Entä uuden geneettisen informaation synty, joka on oleellinen osa darwinismia ja kehitysajattelua? Me emme tiedä, miten geneettistä uutta informaatiota syntyy. Oli juuri Belgiassa väitöskirja vastaväittäjäryhmän jäsenenä ja väitöskirjan aihe oli oikeastaan uuden geneettisen informaation synty Darwinin menetelmillä. Ja väittelijä oli tehnyt yli 3 miljoonaa mutanttia saadakseen yhden geenin ominaisuuksia muutettua tiettyyn suuntaan. Hän epäonnistui täysin. Pyysin häntä tilastollisesti arvioimaan, mikä olisi mahdollisuus, että siinä geenissä syntyisi 2 samanaikaista hyödyllistä mutaatiota. Hän ei ollut laskenut niitä, ja tilastollinen mahdollisuus oli 1 21 miljoonasta. Kysyin, että mitä se olisi 3 mutaatiota, ja hän sanoi, että ei hän tiedä, mutta ehkä se on paljon enemmän. Ja se oli 100 biljoonaa mahdollisuus. Eli me on tultu rajoille, jossa me emme ymmärrä, miten uutta geneettistä informaatiota syntyy. Sitä on mahdollista tällä hetkellä kokeellisesti testata. Itse olen tehnyt tällaista tutkimusta pitkään, miten darwinistinen menetelmä synnyttäisi jotakin uutta ja hyvää. Biologisten perusrakenteiden synty on myös täysin arvoitus. No, tämän saaren tarkoitus on esittää sitä, että tänne saareen on kätketty aarre. Ja se aarre kertoo, miten elämä on syntynyt. Ja 100 vuotta kokeellinen luonnontiete on kaivannut ja tutkinut ja etsinyt vastausta eikä päätynyt mihinkään. Yksi alue tällä saarella on kielletty alue, siellä ei saa kaivaa, koska siellä voi olla jotain vaarallista. Ja mikä se alue on sitten, mitä ei saa kaivaa? Meidän kulttuuri- ja luonnontieteen alueella hallitsee täydellisesti naturalistinen luomiskertomus. Sitä kuvaa hyvin professori Haroldin The Way of the Cell-kirjassa kirjoittama lyhyt katsaus, jonka mä tässä lainaan. Hän myöntää, että tällä hetkellä ei ole yhtään darwinistista selitystä minkään biologisen tai solusysteemin evoluutiolle, vain joukko toiveajattelua. Tätä ennen hän sanoo, meidän on periaatteessa hylättävä ajatus sattuman ja välttämättömyyden korvaamisesta älykkäällä suunnittelulla. No mikä se periaate sitten on, herää kysymys. Se periaate on naturalistinen filosofia, joka hallitsee biologista ajattelua erittäin vahvasti. Toisaalta sitten kaikki, jotka ajattelevatkin tällä tavalla, tunnistavat sen, että tämä maailma viittaa johonkin muualle. Richard Dawkins on tunnetuin ateisti-biologi, joka darwinismia maailmassa markkinoi. Aika näkyy loppumaan, mutta tämä kalvotkin loppuu juuri. Biologia tutkii monimutkaisia asioita, jotka vaikuttavat suunnitelluilta. Francis Crick, joka DNA-rakenteen selvittämästä sai Nobel-palkinnon, sanoi, että biologien täytyy jatkuvasti pitää mielessään, että se mitä he näkevät ei ole suunniteltua, vaan kehittynyt.
Eli vankkuneimmatkin ateistit tunnistavat kyllä, että maailma näyttää suunnitellulta. Viimeinen kuva kertoo, miten itse ajattelen. Elävät organismit ovat monimutkaisia informaatiota käsitteleviä järjestelmiä, jotka voidaan parhaiten selittää älykkäillä syillä. Eli parhaan selityksen periaate. Kuva tässä on hyvin vanha. Se on pieni bakteerivirus, joka on räjäytetty auki, ja tuo nauha, joka siinä viruksen ympärillä on sen perintötekijät ja sinne koodattu informaatio, miten bakteeri toimii, miten se valloittaa solun. Kiitoksia. Joo, aloittaisin tuosta viimeisestä, että siinähän markkinointiin siis tätä älykästä suunnittelua nyt evoluutioteorian vastineena. Mainostan itseäni sen verran, että olen kirjoittanut tosi pitkän kriittisen analyysin älykkäästä suunnittelusta kirjassani, joka on myynnissä tuolla myyntipöydällä. Eli tiedeyhteisö on täysin hylännyt älykkään suunnittelun. Se on lähtökohtana, sanoisin Leisolalle. Eli sieltä esimerkiksi voi tarkistaa tätä. Tämä oli siinä mielessä mun mielestä ehkä hiukan epäreilun yksipuolinen. Koska älykäs suunnittelu ja älykäs suunnittelija, sen tuominen tieteen teorioihin, kuka, mitä, missä, millä motiiveilla, miten se auttaisi meitä ymmärtämään luonnonjärjestelmiä. Se tekee sitä entistä monimutkaista. No joo, nämä on isoja kysymyksiä, mutta pari muutakin täällä oli. Mutta ehkä mua nyt eniten tuossa kiinnitti huomioon. Siis tämä Lilrankin esitys, joo, siinä on suurin piirtein samaa mieltä. Oikeastaan kaikesta, mitä hän sanoo. Agnostikko, no okei, mitä sillä tarkoitetaan. Mutta sanoisin sen, että on ihmisiä, joilla on hyvin voimakkaita uskonnollisia kokemuksia. Ja sen jälkeen, kun heillä on tällaisia tai uskonnollistyyppisiä, esimerkiksi kuolemanrajakokemukset, ehkä olette lukeneet, tienneet, ne on hyvin vahvoja kokemuksia. Niin mä sanoisin, että tämän jälkeen ihmiset ei jollain lailla voi olla enää agnostikkoja. Heille on avautunut joku tämmöinen toinen todellisuus, joka heidän täytyy jotenkin integroida omaan maailmankuvansa uudella tavalla. Eli siis tarkoitan vain, että agnostismista saa tällaisen hyvin viileän ja neutraalin kuvan helposti, mutta on ihmisiä, joilla tosiaan on voimakkaita kokemuksia ja heidän niin kuin maailmankuvansa perustuu myös niihin, vaikka ne on tulkittuja. Olen täysin samaa mieltä siitä. Ajatellaanpa lyhyesti vielä, vaikka olette lukeneet esimerkiksi Lorna Byrne, irlantilainen nainen, vaan kirjoittanut parikin kirjaa enkeleistä. Aika hämmästyttäviä kirjoja. No, hän on katolinen. Jos hän olisi syntynyt Intiaan, ei hän varmasti olisi enkeleistä kirjoittanut. Ei hän. Hän olisi kirjoittanut intialaisista guruista tai jumalista, miten he ohjaavat. Siis uskontoihin liittyy tietysti kulttuurisidonnaisia piirteitä tai hengellisiin kokemuksiin. Olen täysin samaa mieltä siitä, mutta ne voi olla hyvin vahvoja, jotka antavat kokemuksia, jotka myös antavat suuntaa ihmisen elämälle. No ja Matti Kankaanniemelle sanoisin, että niin, no hänen oma kantansa tässä nyt, ontologinen status jätetään avoimeksi, ehkä kai oli lähinnä. Mutta minkä takia meidän pitäisi ottaa lähtökohdaksi nyt jonkun Uuden testamentin ihmeet? Maailman uskonnothan on täynnä ihmekertomuksia. Miksi Uuden testamentin ihmeet nyt olisi jossain erityisasemassa? Jälleen, tämä on minusta erittäin tärkeä asia, koska tämä tuo nykypäivänä näkyviin sen, mikä puuttuu esimerkiksi antiikin ihmisiltä. Me eletään pluralistisessa maailmassa. Meillä on niin paljon enemmän tietoa, tieteen tuomaa tietoa eri kulttuureista, ja kun tämä tietämys ikään kuin pannaan siihen yhtälöön sisälle, niin silloin meidän täytyy tarkastella vaikkapa nyt Uuden testamentin ihmeitä tai vaikkapa Muhammedin Koranin ihmeitä. Meidän täytyy tarkastella niitä ihan toisella tavalla kuin antiikin ajan ihmiset. Meidän täytyy sijoittaa ne, upottaa ne siihen kokonaisuuteen, kysyä niiden etukäteisuskottavuutta, koska me tiedetään maailmasta niin paljon enemmän. Tämä on minusta erittäin tärkeä pointti. Pluralistinen maailma ja mitä kaikkea siitä seuraa. Kiitoksia. No, me ollaan ainakin aika lailla samaa mieltä, että nyt ei saada kinaa aikaiseksi tässä ikävä kyllä, mutta yritän tässä nyt hahmottaa, että mikä tässä nyt on ydinkysymys tässä koko keskustelussa. Ja ehkä voisi sanoa, muotoilla se jotenkin sillä tavalla, että, tai estää kysymyksenä, että miksi ihmisillä on nyt hirveän vimma kehittää ja
omaksua ja uskoa johonkin niin kuin varmaan selitykseen kaikista asioista. Et miksi niin kuin pitää olla niin ahdistunut siitä, että maailma on täynnä niin kuin avoimia kysymyksiä tai selittämättömiä juttuja. Musta jotenkin sairasta, anteeksi nyt vaan, että kaikissa pitäisi olla joku semmoinen niin kuin vedetiivis, niin kuin vuorenvarma selitys. En tiedä, onko tämä nyt sitten ehkä käyttäytymistieteiden ja luonnontieteen välinen ero, mutta siis käyttäytymistieteissä niin eihän meillä ole mitään hyviä teorioita. Ne on niin kuin ensimmäistäkään niin kuin hyvää teoria, joka niin kuin aukottomasti selittäisi jotain. Että jos joku nyt pystyy vääntämään jonkun niin kuin stokastisen mallin jostain, joka sanoo, että X% todennäköisyydellä A:sta seuraa B niin kuin näissä olosuhteissa, niin se on niin kuin enintä, mitä pystytään sanomaan. Katsokaa, miten hyvin ekonomisti mukaan osaa ennustaa se, että mihin Helibor niin kuin menee. Ei niin kuin lainkaan. Niin kuin käyttäytymistieteessä on vanhastaan eletty tämmöisessä maailmassa, jossa nyt aika hyvin vähän niin kuin varmasti pystyy niin kuin mitään sanomaan. Sitten, eli tämä nyt on se, ehkä se, mitä sanoit, tämä fenomenologinen paradigma tässä ihmeiden jutussa, että niin kuin sovitaan niin, että no, emme tiedä. Mutta sitten ottaisin kopin tästä, mitä sanoit tästä niin kuin agnostisista, tämmöistä niin kuin viileänä, niin kuin piittaamattomana asiana. En mä nyt ainakaan itse niin kuin näe sitä sillä tavalla. Voin olla niin kuin kaiken näköisiä niin kuin hassuja selityksiä, joita nyt vaan niin kuin elättelee niin kuin pitämättä niitä sillain niin kuin luonnontieteellisesti totena. Kerron nyt yhden hölmön esimerkin tässä näin. Kun lähti siitä, että aikoinaan kun menin Japaniin ensimmäistä kertaa vuonna 1982, niin kun laskeudun Osakan Itamin lentokentälle, niin heti mulle jotenkin tuntui, oli semmoinen fiilis, semmoinen hyvin vahva fiilis, että mä oon tullut kotiin. Että tämä niin tuntuu hyvältä niin olla täällä. Ja sitä fiilistä jatkuu aika pitkään. En silloin vielä yrittänyt selittää, että mistä tämä johtuu, mutta tämä nyt oli semmoinen niin kuin extraordinaarinen kokemus. Sitten mä oon myöhemmin tavannut itse asiassa noin puoltusinaa niin japanilaista ihmistä, joilla on niin sama fiilis, kun tulee Suomeen. Sitten mä tapasin intialaisen professorin, joka on hypännyt täällä aika ahkerasti meillä, niin kuin, joka on vuorenvarmasti sitä mieltä, että hän edellisessä elämässään oli suomalainen, ja joka kaatui talvisodan niin ensimmäisenä päivänä joku männyn rungon kylkeen, ja sen takia hänen sielunsa kokee niin harmonia täällä. No tästä Japanista, niin mulla on syntynyt vain semmoinen käsitys, että mä oon edellisessä elämässä ollut japanilainen, joka on vielä niin kuin, syntynyt köyhän perheeseen Wakayaman maakunnassa ja kuollut joskus ennen sotia, niin tullut tuberkuloosiin. Mulla on tämmöinen hölmö ajatus. Ja musta se on niin viehättä ajatus, ja meillä on hirveän hauska näiden japanilaisten kaippareiden kanssa, kun me niin kuin pyöritellään niin kuin tämän tyyppisiä niin kuin käsityksiä, mutta ei mulla ole mitään niin kuin vimmaa niin kuin sanoa, että onko tämä totta vai eikö tämä ole totta. Tämä on nyt vaan semmoinen hauska pieni tarina, joka niin kuin, auttaa minua niin kuin suhtautumaan sellaisiin kokemuksiin, joihin niin kuin muuta selitystä löytyy. Eli siis tämmöiset niin kuin, tarinat ja storit tekee elämän niin kuin miellyttäväksi, mutta sitten niin kuin, mä yhtään kiinnostaa ruveta keskustelemaan siitä, että onko tämä niin kuin oikeasti totta, että vaeltaako sielu oikeasti jonnekin. Mua kiinnostaa sellainen keskustelu niin lainkaan. Joo. Sen verran tähän Leo-kysymykseen, että miksi Uusi testamentti, niin se tässä lähinnä sen takia, että se on mun oma tutkimusalue ja siitä yritettiin puhua, mutta mulla on ehkä hiukan tässä agnostisessa kuviossa suhteessa sitten niin kuin tähän ehkä aika vahvaan ja dogmaattiseen tiedeajatteluun, että mitä tiede saa tutkia, mitä ei, mikä on hölynpölyä, mikä ei, niin se raja jotenkin niin kuin häilyy, eli että mulla on yhtäkkiä niin kuin hirveän tolerantteja, pluralisteja, kaikki kuka kukkii, ei ole niin väliä, miten asiat on. Mutta sitten kun meillä tulee esimerkiksi vaikka Leisolla, joka on siellä niiden pipettiensä kanssa katsonut genomia, vai mikä se on, niin 40 vuotta, niin meidän pitää sitten sanoa, että älä esitä lisää kysymyksiä, niin että mistä se dogmi tulee. Lenonkin viittasi tässä tähän kirkkoon, että kirkosta ei Jumalaa löydy, ja joskus kirkkohistorian opettajana niin ymmärrän hyvin tämän ajatuksen vertaan vuotainen rovi on palannut. Mutta sitten toisaalta ehkä, jos mä itse ajattelen, niin mulla on tullut vähän tiedeyhteisössä sama juttu, että kun me siellä sitten mennään yliopistoja ja luetaan Niini Luodon-Ilkan johdattua tieteen filosofiaa ja opitaan ylevät periaatteet. Ja sitten kun lähtee sinne tutkijayhteisöön ja tutkijasymposiumiin ja näkee, että miten täällä nämä menee, että kun ton kaverin kanssa hengältiin tuolla, ne piti kritisoida ja ton kanssa täytyy olla varovainen ja muuta. Ja vähän tulee sellainen olo, että
että jos Jumala ei ole kirkossa, niin ei ole tiedekään, ei ole tiedeyhteisössä välillä. Että on tällaisia sanotaan, että jos sanotaan, että onko todisteleminen epätoivosta, niin sitten tulee taas tämä kolikon toinen puoli, että onko se epätoivosta, että me pyritään välttämään todistelua. Että onko tämä yksi sellainen epävarmuuden sietämättömyys, että ei kestetä sitä, että joku yrittää tehdä. Tämä oli tämmöinen miekan terän toinen puoli. Tuskin näistä yksikään puheenvuorossa 3 minuuttia on mennyt. Ja tässä on kuulunut monenlaista. Voimakkain mielipide tuli tietysti mun esittämään näkökulmaa vastaan Leon Araholta, johon voi sanoa monta asiaa. Ensinnäkin tiedeyhteisö on täysin tyrmännyt älykkään suunnittelun ajattelun. Silloin täytyisi määritellä tiedeyhteisö. Ja jos katsotaan tieteen historiaa, niin siellä on aina tyrmätty kaikenlaiset uudet ajatukset, että se ei ole kovin niin kuin kestävä ajatus. Varmasti tunnes filosofi Thomas Nagelin. Hän ei ole älykkään suunnittelun kannalta. Hän on kirjoittanut uusimman kirjan, jossa hän sanoo, että älykkään... arvioin, mutta hän ei ole älykkään suunnittelun. Nyt tarkkaan. Hän ei kannata älykästä. Thomas Nagel ei kannata älykästä suunnittelua. Mutta täytyy sanoa, että hänen viimeisin kirjansa, joka sanoo, että miksi uusdarwinistinen teoria on varmasti väärässä, liittyen juuri tietoisuuteen. Ja on ihan samaa mieltä kanssani siitä, että tietoisuus on iso ongelma. Mutta hän sanoi, että älykkään suunnittelun kannattajien yhteisö on tehnyt arvokkaan työn tiedeyhteisölle ja esittänyt tärkeitä kysymyksiä. Mä itse olen päätoimittaja sellaisessa lehdessä kuin paio-complexity.org, joka pyrkii luonnontieteen tasolla tarkastelemaan, onko älykäs suunnittelu luonnontieteellisesti uskottava vaihtoehto. Ja voi sanoa, että mä en ole luonnontieteen alueella harvoin tavannut yhtä kriittisiä teräviä ajattelijoita. Ja jokainen artikkeli lähetetään maailman johtaville arvosteltavaksi ja darwinisteille. Ja kun me lehti perustettiin, me lähetettiin pyyntö tulla editorial boardiin, eli toimituskuntaan 200 maailman johtavalle henkilölle. Ja oli mielenkiintoista lukea niitä vastauksia. Jotkut sanoivat, että onko sua huijattu, tiedätkö sä mihin sä olet menossa, erittäin arvokasta, hyvä juttu, hienoa, että joku uskaltaa kyseenalaista. Eli tämä näin lyhyesti, varmaan 3 minuuttia meni. Agnostismista mehän tunnetaan Paulin kanssa tuolla TKK-hallituksen ajoilta ja on höpötelty kaikenlaisia asioita. Ja mä olen samaa mieltä varmaan, että se on mukava asetelma. Mun mielestä on kahdenlaisia agnostikkoja, kun sä sen määrittelit. Ne, jotka etsii tai ne, jotka eivät enää etsi. Ne, jotka on luopuneet ajatuksesta, että joku on totta tai ei ole totta. Mä itse uskon, että on olemassa totuus isolla teellä. Ja se kiteytyy Jeesus Nasaretilaisen ja hänen persoonansa. Näin hän sanoi, että hän on tie, totuus ja elämä. Mielelläni juttelisin joskus pitempäänkin, koska näistä me emme keskustele, kun me strategioita luotiin ja Aalto-yliopistolla synnytettiin. Kankaanniemi, en osaa oikein ottaa kantaa, sekä tällaisen historiallisen katsauksen lävitse ja päädyit siihen, että jos me poistetaan ihmeet Raamatusta, niin voidaan koko historian tutkimus sitten lopettaa. Olen ihan samaa mieltä. Kiitoksia. Ja nyt meillä on 15 minuuttia tällaista vapaata keskustelua, jos joku haluaa heti mikkiin tarttua teistä, niin olkaa hyvä vaan. Onko esimerkiksi vielä Leolla tarvetta kommentoida tätä äskeistä? No joo, voisin mä tietysti jotain sanoa. Siis tää älykäs, joo, siis tosiaan jos pidetään nämä linjat nyt selvinä, että älykäs suunnittelu, joo, siis on useita kriittisiä arvioita esiintynyt tunnettujen biologien, molekyylibiologien tutkijoiden esittämänä, että tiedeyhteisö on sen torjunut. Ei siinä sen enempää. No mikä on tiedeyhteisö? Tietenkin siis missään nimessä en vastusta siis sitä, etteikö kriittisiä kysymyksiä saisi esittää. Siinä on erotettava nyt 2 asiaa ainakin. Tietysti darwinismin kritiikki. On darwinistisia tutkijoita, jotka kyllä kysyvät, että voisiko olla jotain muita mekanismeja luonnossa kuin satunnaismuuntelumekanismi, jotka mekanismit siis toteuttavat evoluutiota. Okei, ei siinä mitään. Ja näinhän Nagelkin, siis Nagel, tässä uudessa kirjassa esimerkiksi heittää tällaisen ajatuksen jonkinlaista teleologiasta, mutta siis Nagel on tosiaan ateisti itse, että hän ei siihen älykästä suunnittelua tuo. Mutta toinen puoli, siis yksi puoli on tämä kritiikki. Toinen puoli on tietenkin se, että jos joku väittää, että darwinismi nyt sitten jollakin
makro- tai mikrotasolla on jotenkin vahvasti epäonnistunut teoria, niin eikö todistustaakka ole silloin hänellä? Silloin pitää olla jonkinlainen parempi, selvästi korjaava teoria esittää tilalle. Ja nyt kysymys tietysti kuuluu älykäs suunnittelu, mitä kaikkea sillä nyt tarkoitetaan tietysti, siitäkin voisi keskustella. Mutta onko se sellainen teoria? Mitä se selittää? Mitä se selittää sellaisia ilmiöitä, joita darwinistinen teoria ei selitä? Mutta otetaan maalaisjärjellämme. Suunnittelija. Mikä se on? Joku tekoälysysteemi. Jumalien komitea. Raamatun Jumala. Vai kenties Koranin Jumala. Miten me voitaisiin tällainen, nyt mä puhun siis empiirisen tieteen tasolla, miten me voitaisiin tällaisia selitystekijöitä ylipäätään sijoittaa johonkin empiiriseen tieteen? Mitä se voisi tarkoittaa? Toinen asia on tietysti tämmöinen filosofinen keskustelu. Koko tämän systeemin ehkä syntyminen, luominen. Siitä voi toki esittää keskustelua, argumentteja, ei siinä mitään. Mutta nyt mä puhun siis empiirisestä tieteestä. Mä otan yhden esimerkin nyt. Mutta sitten, jos käydään sitten eteenpäin. Ihan, joo. Siis empiirisestä tieteestä kun puhutaan. Musta se on ihan yhtä uskottavaa ajatella, että jotenkin Jumala puuttuisi nyt jonkun bakteerin moottorin toimintaan, niin kuin Michael Behe esimerkiksi on esittänyt. Niin analogisesti, ajatelkaa nyt aivotutkija tutkii aivoja. Hän tutkii niitä fysiologisena systeemiä. Ei aivotutkija silloin etsi sieltä jotakin aukkoja, että katsokaapa nyt, tuossa kohden on selvästi jonkinlainen fysiologinen aukko. Siinä nyt tietoisuuden, siis henkilön mielen vaikutus näkyy jollakin tavalla. Nyt meidän on pakko olettaa, että henkilö teki jonkun tietoisen päätöksen. Eihän sieltä tällaisia aukkoja löydy. Sitä tutkitaan fysiologisena järjestelmänä, eikö vaan? Samalla tavalla luontoa. Meidän pitää tutkia sitä naturalistisena, luonnollisena, fysikaalisena järjestelmänä, etsii luonnollisia, naturalistisia syitä. Mutta tämä vertaus on hyvä, koska siltihän aivotutkija voi. Ei hänen silti tarvitse redusoida pois sitä tietoisuuden roolia. Hän voi silti ajatella, että aivot ja tietoisuus muodostaa jonkinlaisen kokonaisuuden, sanotaan sitä vaikka persoonaksi. Samalla tavalla luonnontutkija voi ajatella luonto, siis tämä hänen tutkimansa fysikaalinen luonto, muodostaa kokonaisuuden jonkun suuremman kanssa. Jonkun suuremman kanssa. Ei hänen silti tarvitse luopua sellaista ajattelusta. Ja Matti Kankaaniemi kysyy seuraavaksi. Mulle tuli tässä, kun on tämä älykäs suunnittelukeskustelu, niin mieleen, kun katolisilla eksegeeteillä, jotka tekevät siis ihan historiallis-kriittistä tieteellistä tutkimusta, niin heillä on usein tapana, että he hakee jostain piispalta siihen sellaisen merkinnän, että tämä ei sisällä opillisia virheitä, että katolinen kirkko hyväksyy. Mulle tuli tästä Leon kommentista mieleen, että väistämättä tämmöinen analogia, että jos joku tässä niin kuin tiedeyhteisössä kritisoi darwinismia, darwinismin mekanismia ja muuta, niin sen täytyy kuitenkin hakea äkkiä se leima sieltä, että olen kuitenkin darwinisti. Että kaikki nämä 5 teesiä kyllä kumoon, mutta on silti niin kuin kunnon uskovainen tähän systeemiin. Mutta siis hyppään sitten tuohon omaan tutkimusalueeseen, eli meidän tutkimusalueella on sen iso aukko, niin se tyhjä hauta. Ja nyt tiedeyhteisö ja tutkijayhteisö, niin 75% heistä kriittisistä tutkijoista uskoo, että hauta tyhjeni. Siis joukko naisia löysi pari päivää Jeesuksen kuoleman jälkeen haudan tyhjänä. Ja tähän on aina Reimaruksesta asti 1700-luvun lopulta niin pyritty kehittämään niin kuin vaihtoehtotarinaa. Historiahan on niin kuin tarinoiden kertomista, yritetään niin saada toiset uskoon oma tarina. Ja nyt ei ole löytynyt sellaista vaihtoehtoselitystä, jota voitaisiin sanoa edes, että tämä 25%, että heillä olisi yksi mieli, että meillä olisi 2 koulukuntaa, vaan se jakautuu toinen toistaan erikoisempiin juttuihin. Eli nyt sitten, jos me käytetään tätä tiedeyhteisöargumenttia, että meillä on tämmöinen porukka ja me ollaan tätä mieltä, niin nyt sitten meillä olisi tämmöinen mystinen aukko, tieteen musta aukko kuin työ ja hauta, ja me voitaisiin niin todeta, että tiedeyhteisö on tätä mieltä ja tämä on tämä juttu. Ja mä mietin sitä vaan niin tällä ilman nyt mitään kauhean vahvaa näkökulmaa tähän, että onko kenties täällä Leisolan alueella niin vähän samantapainen kuvio, mutta kääntäen sitten, niin kuin, että miten se tiedeyhteisö tässä näyttyy. Seuraavaksi Paula. Niin, tässä nyt on ajanut tämmöiseen tieteen sosiologiseen keskusteluun siitä, että niin kuin, onko enemmistö oikeassa vai väärässä. Tulee mieleen tämä typerä 70-lukulainen argumentti, että 200 miljoonaa neuvostoliittolaista ei voi olla väärässä. Että kyllä enemmistöt on ollut useinkin
väärässä, eikä tiedä mikään niin kuin huutokilpailu, jossa niin kuin siis niin kuin äänestämällä jolla tavalla päätäisi, mikä on totta ja ei totta. Että yksi ainoa voi olla niin kuin oikea ja kaikki muut väärässä, ei se ole mitenkään mahdotonta, eikä poikkeuksellistakaan, en saa ottaa Galileita. Mutta tähän Matti Leisolan esittämään niin kuin älykäs suunnittelujuttu, niin kyllä tästä nyt kuitenkin ottamatta kantaa nyt tähän niin kuin biotieteelliseen keskusteluun tässä näin, niin voi kysyä, että no entäs sitten? Että jos nyt voit esittää argumentin, siis uskottavan, en nyt todistettu, mutta sanotaan uskottavan argumentin, että okei, tämä on parempi selitys kuin nyt nämä neodarwinistiset selitykset, niin sitten herää kysymys, että entäs sitten? Että tästä nyt sitten tähän sun mainitsemaan niin kuin Jeesus Nasarettilaiseen on aika monta niin kuin loogista askelta niin kuin mentävä, ja siitä tulee kovasti hutero aasinsilta. Miten se tän niin kuin menet? Miksi Jeesus Nasaretilla, miksi ei Gautama Buddha? Joo, kyllä. En tiedä pyysinkö puheenvuoroa, mutta ilmeisesti olen ainoa, joka onnistui luomaan vähän jännitettä tähän keskusteluun. Ja samaa jopa toveri Närlaihon aivan kiihtymään siellä. No, mainitsit monta asiaa, joihin voisin kommentoida. Eihän Michael Behe sano koskaan, että Jumala puuttuu bakteerin moottoriin. Hän sanoo, että bakteerin moottori on suunniteltu. Se on ilman muuta osoitus siitä, että se on suunniteltu. Ja darwinistinen mekanismi ei selitä sen syntyä, näin hän sanoo. Ja hän sanoo lisäksi se, että se mitä me ymmärretään, eli koneet, mekanismit ja biologinen kieli on viittaus älykkääseen lähteeseen. Tämän pitemmälle hän ei mitään selitä. Tunnen Michael Behen henkilökohtaisesti. Ja jos määrittelet tiedeyhteisön sillä tavalla, että ne, jotka ajattelee tällä tavalla, ei kuulu tiedeyhteisöön, niin silloin määritelmällisesti muut on pantu siitä sivuun. Toveri Lilrank esitti kysymyksen, miten päädyn Jeesukseen tästä älykkäästä suunnittelusta. Älykkäästä suunnittelusta ei sinällänsä päädy mihinkään. Me käytetään kykyä havaita suunnittelu jatkuvasti. Esimerkiksi SETI-tutkimus, avaruuden maailmankaikkeuden ulkopuolella tai sisällä oleva elämä, sitä etsitään jatkuvasti tietyillä ideoilla. Sitä etsitään sillä tavalla, että löytyykö sieltä älykäs viesti. Jos mut löydetään tämän kokouksen jälkeen kuolleena, niin rikostutkijat tulee paikalle ja alkaa miettiä, onko se luonnollinen vai suunniteltu tapahtuma. Onko porukka hikeytynyt niin paljon, että mut on murhattu. Arkeologia etsii samalla lailla selityksiä ilman, että niillä on mitään muuta. Eli meillä on kyky tunnistaa silloin, kun joku on suunniteltua. Ja se väite, joka älykkään suunnitelman teoriaa kannattavat ihmiset, on ne sitten ateisteja tai mitä, niin he esittävät, että biologia on viestiä täynnä. Ja se viittaa yleensä meidän kokemuksemme kautta aina älykkääseen lähteeseen. Miten päädyn Jeesukseen? Se on jo pidempi tarina, mutta sanotaan tällä tavalla, että Jeesus Nasarettilainen on historiassa ainoa persoona, joka on väittänyt luoneensa tämän kaiken. Ja joka myös todisti sen näillä ihmeillä, joista Matti Kankaanpää viittasi. Hän esimerkiksi loi leipää ja kalaa Ylen määrän. Hän käveli veden päällä. Hän todisti olevansa tämän kaiken luoja. Hän viittasi myös Vanhan testamentin lukuisiin tarkkoihin ennustuksiin hänestä itsestään ja sanoi, että hän on juuri se, joka tuli tänne. Lisäksi hän on muuttanut miljoonien ihmisten ja kulttuurin elämän. Mutta se on pidempi tarina kuin tässä sallitaan. Niin, Matti, olisin nyt vain kysynyt, että onko tämä nyt juttu sillä tavalla, että sä haluat uskoa Jeesus Nasaretilaiseen jostain syystä, mistä tahansa niin kuin syystä, koska se sopii sulle. Mutta sitten tämä niin kuin keskustelu tämän ympärillä, niin sä yrität niin kuin jollain tavalla tehdä tämän uskomuksen niin kuin salonkikelpoiseksi. Niin kuin sillä, että näyttämään sen niin kuin rationaaliselta ja järkevältä, että niin kuin, arvoisa professori niin kuin voi uskoa tällä tavalla, koska on sitten näitä erilaisia tolppia tässä ympärillä. Että onko tämä niin kuin aivan välttämätöntä? Vastaako tähän mulla toinenkin Matsian jälkeen?
No hyvin lyhyesti. Että syyt siihen, että ajattelen, että tämä biologinen maailma on suunniteltu, se nousee kyllä mun omasta ammattialueestani ja kokemuksestani tutkimuskentällä ja darwinismin mekanismin selittävästä voimasta. Sitä mä en ole yrittänytkään koskaan sekoittaa henkilökohtaiseen uskoon ja siihen puoleen. Se tekee elämän helpommaksi. No, voi olla, että se auttaa mua ymmärtämään jotakin, mutta ei se ole syy, vaan se on mun oma ammattialuettani. Mä olen tutkinut biologiaa, geenejä, niiden toimintaa ja muotoilua koko ikäni ja törmännyt rajoihin. Niin, toinen asia sitten, kun oli tästä suunnittelusta ja evoluutiosta, niin esitän tässä nyt tämmöisen teollisuustaloudellisen argumentin, että kun meillä on tämmöisiä erilaisia niin kuin teollisesti tuotettuja rempuloita, niin kuin kännykkä, niin onko tämä suunniteltu? On. Toisaalta on, toisaalta ei. Siinä mielessä, että tämähän ei ole niin kuin pullahtanut mistään, vaan tämän takana on hyvin pitkä niin kuin evolutionäärinen prosessi, jossa niin kuin teknologia on kehkeytynyt niin kuin askeleesta toiseen erilaisten vaiheiden oppimisen erehtymisen kautta. Ja niitä nyt on varsin monta niin kuin teknologiastriimiä, jotka niin kuin kohtaa tässä näin. Miksei joku voi samanaikaisesti olla sekä suunniteltu että evolutionaarisesti syntynyt, ainakin niin kuin kännykkä. No kyllähän se sun kännykkä on tietysti älykkäästi suunnittelun prosessin. Se koko prosessi on ollut suunniteltu. Mutta se on ollut evolutionäärinen. No näin on tietyssä mielessä, mutta se ei ole niin kuin kännykästä lähtöisin, vaan ulkopuolesta suunnittelijasta. Siinä on ero. Kännykkä ei monista eikä parane eikä suunnittele itse. Haluatko vielä nopeasti kommentoida? Joo, annetaan seuraavaksi. No joo, no sitten voisi tietysti tämmöisen tuotantotalouden argumentin jatkaa, että on tässä tuotantojärjestelmät, mutta ehkä ei mene siihen sitten. Annetaan erään seuraavaksi. Niin musta ratkaisevaa siis on edelleenkin tässä se, että muuttuuko sun mielestä siis luonto, siis Jumala tai sanotaan suunnittelija? No sen verran sanon tuosta, että tietysti sä puhut Vehestä, okei hän on katolinen, no totta kai siellä suhtautuu, totta kai hän nyt viittaa lopulta siis Jumalaan suunnittelijana, ei ehkä niissä kirjoissaan, mutta siis Vehen kirjat on todellakin tiedeyhteisö aika täsmällisesti tyrmännyt. Kyllä näin on. Mä en voi Olet ehdottomasti väärässä. että jos tämä darwinistinen paradigma nyt molekyylibiologian tasolla olisi niin noin ongelma, miksei suuri osa siitä olisi sitten tutkijoista luopunut? Tullut samaan johtopäätöksen kuin siinä. Näin ei kuitenkaan, sitähän sä et voi kiistää, että suurin osa jatkaa edelleenkin darwinistista tutkimusta niin sanotusti, vaikka mikään tieteellinen teoria ei todellakaan ole täydellinen. Sehän on tieteellisten teorioiden voima. Ainoastaan uskonnolliset totuudet on sellaisia, jotka pysyy dogmaattisesti alusta loppuun samanlaisena. Eikö vaan? Siinä on valtava ero. Se on tieteen voima. Ja jos joku esittää parempia teorioita, jotka selittää paremmin, ennustaa paremmin, tarjoaa mekanismin, jota voidaan testata, niin sehän on loistavaa. Mutta ikävä kyllä tämä suunnittelu ja suunnittelija X, Herra X, ei ole sellainen mekanismi. Mutta sen sanoisin vielä tuosta, että siis se on kiinnostavaa, että siis tämä Michael Behe ja William Dembski, hehän itse hyväksyvät evoluutioteorian johonkin rajaan asti ja evoluutiomekanismit. Dembski esimerkiksi väittää vaan, että jossain vaiheessa on tämmöistä monimutkaista, kompleksista, spesifioitua informaatiota tullut luonnonsysteemiin. Hän ei kerro missä vaiheessa sitä on tullut, kuka sitä on sinne tuonut. Ilmeisesti kirkussa sitä on vähemmän kuin kengurussa. Mitä on tapahtunut? Nämä jää kaikki avoimeksi. Mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Tällaisiin kysymyksiin niin kuin ajatteleva ihminen rupeaa vaatii vastauksia. Mutta se peruskysymys, onko siis sinun mielestäsi joku suunnittelija puuttunut, sormenut jossain vaiheessa evoluutiota, vaikka niin kuin Behe sanoo, siellä bakteerien häntämoottorien tasolla, vai ajattelet sä nyt enemmän niin, että Jumala tai suunnittelija on vaan pistänyt tämän systeemin käyntiin ja sen jälkeen evoluutiomekanismit on huolehtunut lopusta? Kysymys. Ihan lyhyt niin kuin kyllä ei vastaus. Perusteltu antaa myöhemmin. Tällainen kysymys esitetään, on hyvin vaikea sanoa kyllä ei. Mä ajattelen, jos luonnontieteessä ajattelen, niin tähän maailmanhistoriaan on todella joku ympännyt suunnattoman määrän informaatiota ja se viittaa tietoisuuden lähteeseen. Itse uskon, että se on Jumala ja että se on Raamatun Jumala, jos tätä kysytään. En usko, että evoluution mekanismi toimii ja tuottaa mitään oleellisesti uutta. Esimerkiksi bakteeritasolla me on touhuttu 150 vuotta. Yksikään bakteeri ei ole koskaan muuttunut miksikään muuksi evoluution mekanismeja.
Mutta katsotaan yksityiskohdat bakteerista myöhemmin, annetaan vielä Kankaanniemen puheenvuoron. Niin mä edelleen niin ihmettelen pikkusen tätä tieteen dogmaattista määrittelyä. Aikanaan maailman lainatuin psykologi, niin kuollessaan oli sellainen Hans Eysenck, niin hän herätti vähän närää sillä, että hän tutki horoskooppeja. Mä luulen, että meillä on aika suuri konsensus siitä, että nämä Me Naiset-lehden horoskoopit ei ole ihan kaikista kirkkaita tiedettä. Mä ajattelin niin, että jos joku lähtee tutkimaan horoskooppeja mielekkäällä tieteellisellä metodilla, niin näin tehköön. Ja jos hän löytää sieltä, että tammikuussa syntyneillä on niin kuin tilastollisesti merkitsevästi erilaisia asioita ja muuta, niin hän voisi julkaista ja sitten lähdetään pohtiin ilman, että siinä on niin kuin valtava paine siitä, että kun on horoskooppeja humpuukkeja, niin sitä ei voi tutkia. Eli ehkä me voitaisiin ottaa sellainen näkökulma, että me avataan koko meidän elämän kirjo. Nyt se on KGB, täällä lähettää viestejä. Niin se on hyvä, että luonnontieteilijöitä läheltä ne tulee ottaa. Niin, että me voidaan lähestyä niin kuin Antti Eskola joskus kirjoitti, että tiede on vain arkiajattelun jatke, sosiologi Eskola. Niin ehkä siinä voisi ottaa tällaisen ajattelun, että me pyritään vaan niin kuin loogisesti järjestämään asioita ja löytää niihin luokituksia, syy- ja seuraussuhteita. Vaikka siinä on, niin kuin, ymmärrän hyvin tämän mitä Lilrankin toi tämän ajatuksen, niin kuin, että mitä sitten, ja nämä hypyt meidän maailmankatsomuksiin, niin on varmasti hyvä olla tietoinen siitä, että se hyppy, mikä meillä on semmoinen 1,80 m vauhditonta loikkaa, niin jollekin se on sitten jo 10 metriä hyppy. Selvä, kiitoksia. Nyt on yleisökysymyksen vuoro. Siellä oli ensimmäinen. Tää näköjään vähän kiertää. Nyt se varmaan... Se on ilmeisesti. Joo, anna vaan. Ei se ole tää, se on oikein. Niin se on, joo. Kuulostaa aika pahalta. Sanon ihan lyhyesti, Soili jakaa palautelomakkeet kaikille. Toivon, että voisitte ne täyttää, niin me voidaan jatkossa sitten tehdä vielä parempia foorumeita. Talent show, tuomari. Mutta käydäkin. Ja jos tulee lisää kysymyksiä mieleen, nostakaa vaan kättä rohkeasti pystyyn. Eli missä oli ensimmäinen kysymys? Ensimmäinen kysymys tuolla, seisoo jo. No niin, mulla olisi kysymys Realle tästä. Meillä oli aluksi puhetta tästä, tai siis puhuit siitä kristinuskon syntyajasta ja sitten tästä nykypäivää pluralismiin, niin kysymys on lähinnä se, että oliko nyt siis, että antiikin aika ei ole uskonnollisesti pluralistinen? Ihmisillä ei ollut tietoa. Kuinka moni antiikin Jeesuksen ja ihmiset tiesi jotain hintulaisuudesta tai buddhalaisuudesta? Tuossa vaiheessa oli olemassa 2500 vuotta vanha hintulainen perintö. Jos me ruvettaisiin hintulaisuuden ihmeitä tutkimaan, niin siellä niitä muuten riittäisi. Eli syntyy tämmöinen näköharha helposti, että jotenkin nyt kaikki pyörii tämän tietyn uskonnon ympäri. No tietysti vapaa maa mitään. Mutta siis tätä mä tarkoitin. Tietenkin sä olet oikeassa siinä mielessä, että se oli hellenistinen aika. Olikokin pluralistista? Mutta kuinka paljon Palestiinaa ja juutalaisilla oli siitäkään tietoa, voisi kyllä kysyä, ehkä joku tietää enemmän. Mutta siis tieto on meillä lisääntynyt, ja musta kaikki se älyllisesti rehellisinä ihmisinä meidän pitää ottaa huomioon. Täytyy ottaa huomioon kaikki. Sitten seuraava kysymys oli siellä. Okei, kiitoksia. Kysymys on hyvin yksinkertainen. Mä hakisin tässä tällaista evoluutiopsykologista lähestymistapaa. Eli jos ajatellaan, että ihminen esi-isineen miljoonia vuosia on ollut sellainen saaliseläin muiden ruokalistalla. Ja sitten muutamat yksilöt on sitten päässyt jostain ihmeen kumman syystä niin lisääntymään. Niin mä luulen, että tällainen evoluution paine ehkä siihen, että nämä yksilöt alkaa kuvitella, että he ovat jotenkin valintuja yksilöitä ja heillä on jotain ihmeellistä tukea jostain tälle olemassaololle sillä tavalla, että he on niin pystynyt jatkaa sukua ja selvinnyt näissä vaikeissa oloissa. Tietysti Leisola ehkä varmaan sitä mieltä, että esimerkiksi Jumalan sormi on piiskannut nämä dinosaurukset ja antanut näin nisäkkäille sitten valta-aseman, on ihan tietoisesti ja suunnitellusti. Mutta mä haluaisin kysyä
enemmänkin niin tältä luonnontieteelliseltä pohjalta, että miten tavallaan niin tällainen suggestioherkkyys ja sellainen niin kuin, biologinen astia on syntynyt, jossa niin kuin, tällaiset uskonnolliset ajatukset pääsee muhimaan ja jos niin kuin ääripäässä on todellakin tällaisia äärisuggestioherkkiä ihmisiä, jotka on tällaisen mielikuvitusystäviin uskovat meillä aikuisella iälläkin. Että olisiko tässä jotain niin kuin uskonnon filosofista selitystä? Kiitoksia. Pitää varmaan uskonnon filosofilta ensin kysyä ja sen jälkeen Kankaanniemi. No mä voin sanoa tämän. Joo, tämä on mielenkiintoinen kysymys, joka voidaan muotoilla sellaista, että mikä on niin kuin uskonnon syntyhistoria niin kuin sosiaaliantropologisesti. Ja siitä nyt on hirveän vaikea tietää mitään täsmällistä, mutta siitä nyt on teoretisoitu varsin paljon. Yksi käsitys tästä on se, että siinä vaiheessa kun ihmisen yhteisöt, siinä perusyhteisöt laajeni siten, että ei ollut tämmöistä niin kuin sukulaissuhteista muodostuvaa klaania enää, vaan se taloudellisen kanssakäyminen alue laajempi, niin silloin piti hakea jotain muita tämmöisen niin kuin sosiaalisen koheesion, solidaarisuuden ankkureita kuin pelkkä niin kuin biologinen sukulaisuus. Ja silloin syntyy tarve niin kuin luoda erinäköisiä niin kuin normeja ja sääntöjä ja tarinoita yhteisestä alkuperästä ja näin poispäin. Ja tämän voi sitten jollain tavalla olla just tämä niin kuin uskonnon synty. Ja tässä nyt on tämä niin kuin klassinen, siis tämä on hyvin klassinen niin kuin sosiologinen kysymys, että miten järjestys on mahdollista. Kun ihmiset on kuitenkin niin kuin ahneita, paskiaisia ja aggressiivisia, näin pois, niin miten me sivistyneesti niin kuin elämme toistemme kanssa ja toimimme niin kuin yhteistyössä hyvin kompleksisissa niin kuin tuotantojärjestelmissä ja yhteiskunnassa, niin tämä vaatii nyt aina jonkunlaisen tämmöisen moraalisen universumin, joka niin kuin edesauttaa näiden pelisääntöjen syntymistä ja niiden monitorointia ja vahtimista. Ja tässä nyt tämmöinen viittaus tämmöisen niin kuin kaikki tietävään, kaikki näkevään moraaliherraan on tietysti aika houkutteleva ajatus, koska se niin kuin käytännössä toimii ihan hyvin. Kaikki nyt niin kuin lapsuudesta varmaan muistaa sen storin, että vaikka kukaan ei näe, niin Jumala näkee sit, kun sä käyt siellä niin kuin keksipurkilla Varkaissa. Ja se argumentti on siis niin kuin erinomaisen vahva. Toinen tähän liittyvä niin kuin argumentti on niin kuin oikeus. Että jokainen, joka joskus on joutunut tämmöiseen tilanteeseen, että sua on niin kuin loukattu sillä tavalla, että sä et ole saanut oikeutta, niin kyllä se tuntuu niin kuin aivan erinomaisen lohdullista se ajatus, että odotas vaan senkin, että sitten viimeisellä tuomiolla, niin sitten niin kuin katsotaan, että kuka pääsee taivaaseen, kun joutuu helvettiin. Ja tämähän nyt poistaa vielä määrän niin kuin aggressiota ja koston alueen ja muuta sen sellaista yhteiskunnasta. Eli siis tässä mielessä niin uskonnon synty tämmöisen niin kuin ajatuksena ja sosiaalisena instituutina ei ole mikään suuri mysteeri. Se on niin monta mahdollista selitystä ja en tiedä, niin syntyykö uusia mutantteja bakteereista, mutta uusia mutantteja niin uskonnosta ja uskomusjärjestelmistään syntyy koko ajan. Kankaanniemi. Tuo suggestioaltteuskuvio on sikäli joka hankala, että sitä on tutkittu. Esimerkiksi tämä ehkä käytetyin persoonallisuuspsykologian malli, tämmöinen Big Five-teoria epinimeltänsä, niin siinä on uskonnollisia ihmisiä verrattu lukemattomissa tutkimuksissa muihin ja ei oikein löytynyt eroja. Ja sama, että se ei niin kuin, ja tämmöinen, mä en tiedä panko Leolla sitä näkyy, mutta niin kuin, tavallaan mystiset kokemukset tai tällaiset, niin ne ei niin kuin ihan tarkasti voida niin sanoa, että tämä ihmistyyppi, niin he kokee näin muuta vaan. Että mä näkisin tämän pikkusen ongelmallisena sille, että jos me selitetään uskonnon synty tällaisella niin kuin persoonatasolla suggestioalttiudella, ja tämä on totta, että näitä niin uskontososiologian puitteissa selitetään paljon sillä, että uskonto aina heijastelee sen vallitsevan yhteiskuntajärjestelmän tilaa. Eli kun keräilijät siirtyy maanviljelijäyhteiskuntaan, niin alkaa tulla yksijumalaisuutta. Mutta tähän teoriaankin nostaa näitä falsifiointeja siinä, että jos ajatellaan vaikka Pohjois-Amerikan intiaaniheimoja, bisonin metsästäjiä, joka oli hyvin pieni klaanimainen yhteisö, ja heillä oli kuitenkin tällainen monoteistinen vakan tanka-uskonto tai sen tapainen, että niissäkin meillä usein on hieno teorian katedraali ja sitten sinne tulee niitä ärsyttäviä falsifikaatiopiikkejä. Että ehkä tässäkin niin jury is out edelleen.
Jees, kiitos. Leo Näräjauholle liittyy nyt näihin aikaisempiin puheisiin tästä ID-ajattelusta. Ensinnäkin, että käsitinkö oikein, että kritisoit ID-ajattelua juuri siitä, että se ei kykene sanomaan ennalta, että mihin siinä päädytään. Eli mikä olisi mahdollinen lopputulos tässä. Ja jos näin on, niin kuinka monessa tieteellisessä hypoteesissa yleensä tiedetään etukäteen, että mihin sitä kautta päädytään, jos lähdetään tutkimaan. Esimerkiksi tämä Higgsin hiukkanen, joka nyt on paljon saanut julkisuutta, niin aika pitkään sitä tutkittiin. Ensin oli pelkät laskelmat, että tällainen hiukkanen täytyy olla olemassa, ja sitten sitä tutkittiin eri tavoin sillä oletuksella, että se mahdollisesti voisi löytää tietämättä, mihin siinä päädytään. Kunnes nyt sitten on saatu pitäviä todisteita siitä, että tällainen hiukkanen todella on olemassa, jota itseänsä ei voida havaita, mutta joka luovuttaa energiaa muille ja sitä kautta se voidaan havaita. Eli eikö tieteessä yleensäkin ole näin, että ei välttämättä tiedetä, mihin siinä päädytään. Mutta kuitenkin kysyt sitä, että mitä tämä sitten selittäisi, niin filosofina varmaankin ymmärrät sitä taustaa, että miten tieto perustellaan. Ja tässähän teistinen malli ja naturalistinen malli on aika eri asemassa keskenään. Eli teismin pohjalta tai sitten ihan ID-ajattelu, joka ei suoranaisesti ole edes teismiä, niin ID-ajattelu antaa perustelun sille, miksi pitäisi ajatella, että ihmisen kognitiiviset menetelmät tuottaa oikeaa tietoa todellisuudesta. Eli miksi me voidaan luottaa ylipäätään siihen, että ihmisen järki ja aistit tuottaa suunnilleen oikeaa tietoa todellisuudesta. Naturalistinen malli ei anna sille selitystä, vaan ainoastaan sille, että miksi nämä kognitiiviset menetelmät tuottaa hyödyllistä, elonjäämisen ja lisääntymisen kannalta hyödyllistä tietoa todellisuudesta. Ja kyllähän juuri tämä naturalismin pohjan heikkous on johtanut siihen, että on tullut esimerkiksi dekonstruktionismi, joka ei hyväksy enää mitään yhteistä tiedon määritelmää, eli joka tavallaan syö sitä tieteen uskottavuutta. Eli että voisitko nähdä, että tässä olisi jonkinlainen ihan oleellinen kontribuutio ID-ajattelulta, tieteelliseen ajatteluun, että se antaa eri tavalla perusteen olettaa, että meidän järkemme ja aistimme kykenevät jollain tavalla tuottamaan oikeaa tietoa todellisuudessa, koska ne on ikään kuin suunniteltu sitä varten. Kiitos. Niin, siis tuo jälkimmäinen perustuu tähän Alvin Plantingan argumentointiin siitä, että koska meidän evoluutio tai meidän kognitiiviset kyvyt on evoluution tuottamia, niin evoluutio tuottaa vain uskomuksia tai kykyjä, jotka siis tuottavat sellaisia uskomuksia, jotka edistävät elonjäämistä ja niin poispäin. Mutta tietenkin nämä premissit voidaan osittain kiistää. Miksi se evoluutio voisi tuottaa ensisijaisesti itse asiassa sellaisia uskomuksia, jotka on tosia? Itse asiassa se on minusta ihan uskottava väite. Miten täällä ihmiset olisi... No, miten me olisi yksinkertaisesti elää samassa maailmassa, jos suurin osa meidän uskomuksista olisi ollut sanotaan ihmiskunnan epätosia? Eikö lähtökohtaisesti ajatella, että ihmiskunta olisi tuhoutunut? Siis varmasti siellä on valtavasti melkoinen määrä epätosia uskomuksia jatkuvasti. Mutta en mä nyt tossa, näin on esimerkiksi nyt, siis tästä Plantin argumentista on paljon keskustelua. Hän ei ole sitä osoittanut, tämä on yksi argumentti, joka on kiinnostava, ei siinä mitään. Mutta riittäisikö sekään nyt sitten suunnittelijaan? En mä tiedä, miksi siitä pitäisi päätyä vielä, siis sen jälkeen sun pitäisi perustella, että minkä takia se suunnittelija ja kuka se taas olisi. Eli tämä liittyy nyt siihen, mitä sanoit aikaisemmin. Siis Higgsin hiukkanen tähdän. No, Higgsin hiukkanenhan löydettiin, se sopi siihen teoriaan. Se oli just sitä, mitä odotettiin. Milloin me tiedettäisiin, että me olisi löydetty oikeanlainen suunnittelija? Mä epäilen vain, että William Dembskikin sanoi, että silloin kun olisi löydetty Johanneksen evankeliumi, oikea kohta, niin sieltä löytyisi se oikea suunnittelija. Ja olisikohan sulla vähän sama ajatus? Mistä me tiedettäisiin? Kerropa sinä. Siis yksi lyhyt kommentti vielä. Siis todistustaakka on aina niillä, jotka kiistää hyvin perustellun tieteellisen teorian, niin kuin evoluutioteoria. Heidän pitää esittää uskottavampi teoria, uskottavampi korjaustila. Ja hyvin lyhyt kommentti. Tämä on muuten kysymys. Tässä nyt ehkä tulee tietyt tämmöiset uskonnolliset ennakkokäsitykset ja niin kuin tunteet esiin, mikä on tietysti hyvä asia, että ne tulee esiin. Mutta mun käsitys ID-ajattelusta ei ole se, että sillä pyrittäisiin, mulla voi olla väärä käsitys, että
sillä pyritään selittämään tämä suunnittelija, vaan että sillä pyritään selittämään siis tätä todellisuutta. Eli eihän se ole teologiaa, vaan että sen kohde on niin tässä luomakunnassa tai todellisuudessa, joka on suunniteltu. Eli se on tietty oletus sille, eihän se pyri sanomaan mitään siitä suunnittelijasta, eikö niin? Uskonto sitten voi sanoa tai filosofiat siitä, kuka se suunnittelee. Kyllä suunnittelu edellyttää loogisesti suunnittelijaa, ei niitä voi irrottaa toisista. Okei, selvä. Sitten seuraava kysymys. Kyllä, mikki on kädessä kyllä. Siellä oli seuraava itse asiassa. Millä tavalla tähän konventiotieteisiin havaintopsykologia suhtautuu tänä päivänä? Onko niillä mitään tekemistä toistensa kanssa? Onko kognitiotieteiden mukaan havaitseminen selitetty jo, mitä se tarkoittaa? Nyt ei ole kysymys näkemisestä, vaan havainnosta, havaitsemisesta. Kuka haluaa vastata tähän kysymykseen? Onko joku? No varmasti. Siis kognitiotieteellä on monenlaisia malleja siitä, miten aivoissa siis komputationaalisesti rakentuu kuva ulkomaailmasta. Et en mä nyt tiedä, mitä sä tarkoitat selittämisellä. Malleja on havaintoa. Voidaan tietysti varmaan monella tavalla lähteä liikkeelle. Se oli 20 vuotta sitten vielä psykologian tappo-ongelma. Onko sitä räpäilyä, uskotaanko siihen samalla tavalla kuin darwinismiin on uskottu satavismiin? Ja no. Nyt kahdesta eri uskonnosta. Ei darwinismi ole uskontoa, mutta joku ehkä. Se on siis vielä lyhyesti. Tieteellinen menetelmä on paras tiedonhankintamenetelmä, jonka ihmiskunta on kehittänyt. Meillä ei valitettavasti ole kognitiotieteilijä paikalla, hän voi vastata tähän kysymykseen, mutta seuraava kysymys oli itse asiassa siellä. Joo, kyllä. Paul Lilrank lausui tämmöisen hyvin tunnetun lausuman, että onko mahdollista, että joku voisi monopolisoida totuuden, mutta kun sinä olet ollut siellä Japanissa ja japanilaisista kerrotaan, niin siellä on omat perustelut, että heillä on 1 miljoona jumalaa. Niin eikö ihan objektiivisesti maalaisjärjellä ajatellen olisi jopa järkevää, että on yksi Jumala, joka on vielä persoonallinen ja jopa on itsensä ilmoittanut. Olisihan se meille järkevämpää kuin se, että on 1 miljoona Jumalaa tai 10 riitelevää Jumalaa. Ja kysymyksen toinen osa on se, että pystymmekö edes objektiivisesti vastaamaan tämmöiseen kysymykseen, koska tämmöinen, niin kuin tuossa ehkä äsken viitattiin, niin tämmöinen kaikki valtias, kaikki näkevä yksi Jumala, niin ei ole meille ollenkaan mieluinen ajatus. Niin, ja siis kysymys on se, että, tai jos ymmärsin oikein kysymyksesi, että tuntuisiko niin kuin luontevammalta ajatella, että on yksi Jumala kuin 10 000 niitä. En osaa nyt filosofeerata tätä kysymystä niin auki, mutta millä tavalla tämä niin tuntuu luontevalta on niin kuin mikään argumentti. Siis sehän on, niin kuin tässä joku viittasi, että siinä vaiheessa, kun yhteiskunta kehittyy niin, että on monarkkeja, niin silloin se maanpäällinen projisoidaan sitten niin kuin jumaluuteen, koska se on niin kuin luontevaa ajatella, että kun meillä on kuningas, niin sitten Jumalakin on kuningas. Ja jos on meidän yhteiskunnassa niin kuin patriarkka päättää, niin sitten Jumalan täytyy olla mies. Ja jos meidän yhteiskunnassa niin kun ainokainen poika on arvokkainta, mitä miehellä voi olla, niin totta kai se on se, mikä sitten niin kun Jumala uhraa. Eli siis tämähän on just tätä, niin että tällaisiin niin uskonnollisiin storeihin niin heijastetaan se, mikä tuntuu niin kuin luontevalta ja tutulta ja järkevältä ja näin poispäin. Mutta mä nyt oikein löydä tästä mitään niin kuin argumenttia, että miksi niin kuin tämmöiseen niin kuin luontevuuteen pitäisi suhtautua jotain vakavana juttuna. Kankaanniemi haluaisi tehdä kommentoida. Joo, mä sellainen komppaan Lilrankille, että usein meille luontevuus tai uskottavuus tulee siitä, että se asia on meille tuttu. Että tästä on niin sosiaalipsykologiassa paljon tutkimusta, että tuttu tuntuu aina hyvältä ja oikealta. Samalla sitten niin tämmöisen näkökulman tähän, että kun me puhutaan uskonnollisista asioista, niin meillä on hyvin
vakiintuneet kielikuvat, ja ne kielikuvat, niin niillä on taipumus kehittyä totuuksiksi. Jos ajatellaan nyt vaikka, että Jumala on ainokainen poika, niin siitä muodostuu ja on muodostunut tällaisessa kirkkohistoriallisessa kielenkäytössä ikään kuin tällainen absoluuttinen totuus, se jokainen enää kielikuva, mikä pyrkii selittämään jotain jossakin. Ja nyt sitten kun me lähdetään näiden ylikonkreetisoitujen kielikuvien avulla miettimään tämmöistä totuutta ja totuuden olemusta, niin se ehkä sitten tipahtaa siitä. Se, mikä mä itse näkisin mielenkiintoisena jonkinnäköisenä synteesinä tästä, mistä Leo sanoi näistä ihmeistä, joita tapahtuu joka puolella, ja että maailmassa montaa kummallista asiaa, niin tämä puoli ja sitten tämä, mihin Lindmark viitti sen yleisen spiritualiteetin, että ehkä että kuvio voisi lähteä purkaan siitä, että mikä on ihmiselle yhteistä uskonnollisuutta myös, ja että onko siinä kenties jotain yhteisiä tekijöitä, ja sieltä kautta sitten mahdollisesti lähteä johonkin tämmöiseen, myös sitten ehkä rohkeasti vertaileenkin näitä katsomuksia, mutta että ei lähde ihan sillä lailla, että meillä on SM-liigassa näin ja näin monta joukkuetta, jokaisella on fanit, ja näin ollen ei ole mitään logiikkaa missään, vaan että voisi löytää, että jokaisella nyt on 5 pelaajaa ja mailat, mutta sitten kuitenkin paidat on eri värisiä ja niin edespäin. Eli että ei ota ihan vaan suoraan näitä kielikuvia ja sitten niistä laita järjestyksiä että näin se menee. Seuraavaksi siinä. Leo Närrealo. Pari teidän argumentaatiosta. Ihan ensimmäinen pointti mä mietin, kun te argumentoitte teismiä vastaajalta aika isänä ongelmana näette sen, että onko se nyt sitten Buddha vai Jeesus vai mikä se onkin. Soidahan nosti esille sen, että onko se nyt kovin relevanttia. Mutta se, mikä mua siinä kiinnosti, oli se, että argumentti oli, että hei, ajatelkaa nyt maalaisjärjellä. Kohtuullisen subjektiivinen näkökulma, nimittäin meikäläisen maalaisjärki itse asiassa puhuisi muun muassa älykkään suunnittelun puolesta, mutta ehkä se on vaan minä. Sen sijaan mä vaan kysyn, että kuinka relevantti maalaisjärki-argumentti on tieteellisessä keskustelussa. Toinen pointti. Kun Leisola esitti aika paljon näkökulmia liittyen älykkäisen suunnitteluun, niin teidän vastuargumentti oli mun mielestä argumentum ad populum. Eli tiedeyhteisö on kumannut tämän pisteen, keskustelu päättyy. Tosiaan se välillä kyllä vaihtui sen mukaan, että oliko se, että koko tiedeyhteisö torjuu vai suurin osa tiedeyhteisö torjuu. Kysymys, kuinka tieteellistä tämmöinen argumentaatio sitten on? Niin, sä voit todellakin tutustua kirjoituksiin. Alaniin mä en ole siis molekyylibiologi, mutta mä oon tosiaan itse tuossa kirjaan kerännyt kritiikkiä, jota on esitetty ideitä vastaan. Et sitä on todellakin käsitelty, ja kyllä mä edelleenkin väitän, että ehdoton enemmistö molekyylibiologien, evoluutiobiologien yhteisöstä torjuu älykkään suunnittelun, koska se ei tarjoa selitys, se ei tarjoa mekanismi, se tarjoaa mitään selittävää tekijää, testattavaa mekanismia loppujen lopuksi. Mutta kyllähän tietysti suunnittelijoista keskustella voidaan, mun sitä enemmän filosofisella tasolla. Eli se, mitä mä tässä koko ajan haluan sanoa, että siis empiiriseen tieteeseen on vaikeaa sotkea tällaisia tekijöitä, joiden testaaminen on aika vaikea. Eikö vaan? Eikö tämä ole aika maalaisjärkinen argumentti myös? Kun sä siihen vetosit. Koska maalaisjärkeä saa tieteessä käyttää, ja tämä on nimenomaan sellainen. Koska mun mielestä maalaisjärkisempää on todellakin väittää, että uskottavaa ei ole, että me vedottaisiin johonkin tuntemattomaan suunnitteluun. Mutta jos sille kehitetään jonkinlainen mekanismi, jos sitä taas menee, kuvitellaan nyt oikein positiivisesti. Tässä mennettäisiin, mitä se voisi tarkoittaa. Löytyisi joku uusi ehkä havainto, en tiedä mitä se olisi, vaikka kosmologisella tasolla tai jotain muuta. Miksei sitä avoimena voisi pitää, mutta sikäli kun olen Behen juttuja lukenut, niin esimerkiksi näille hänen häntämoottoriteorioilleen, niin ne on todellakin esitetty vaihtoehtoisia evolutiivisia väyliä. Miten ne on voineet kehittyä? Ihan uskottavia. Ja se riittää naturalistisille luonnontutkijoille. Eli mä en ymmärrä sitä. Mutta tietenkin nämä menee kiihkeiksi, koska siellä taustalla on ihmisiä, joita motivoi uskonnollinen tausta. Mutta mä lähettäisin täällä sellaisille ihmisille, joita nyt sellainen motivoi, minkä takia tämä darwinismi nyt on niin kauhean suuri ongelma. Miksei se Jumala nyt olisi voinut käyttää darwinistista mekanismia luonnon itsensä ilmaisemisessa? Miksi se on ylipäänsä oltava ongelma? Minkä ihmeen takia? No, on mulla siihen vastauksia, mutta haluaisin joskus kuulla. No, sitten vielä viimeinen kysymys siellä. Ja jos haluat... Kiitos, moi kaikille.
agnostismin nöyryydestä ja ehkä oikeastaan muutenkin tällaista yleisestä inhimillisestä taipumuksesta, että aina minä itse olen se kaikkein nöyrin ja kaikkein viisain, että jos joku on minun kanssani eri mieltä, se johtuu tietysti siitä, että hän kannattaa jotain ideologiaa tai uskonnollista katsomusta, tai hänellä on jotain tunteellisia syitä, ja todellisuudessa hän ei tietenkään kannata minun vastakkaistani kantaa sen takia, että hänellä olisi siihen joku pätevä järjellinen syy. Sitähän on yleisinhimillinen taipumus. Se on muun muassa semmoisessa kirjassa kuin Opening Pandora's Box on tutkittu myös sitä, että miten tiedeyhteisössäkin näkyy tämä sama juttu, että aina vastakkaista teorian kannattaa sitä sen takia, että joku tunteellisen tai maailmankatsomuksen syyn takia ja taas itsen kanssa samaa mieltä olevat ovat niitä järkeviä ajattelijoita. No onko agnostismi siis sitten nöyrempää kuin se, että uskoo vaikka Jumalaan? Mä sanoisin, että ei. Että ihan samalla tavalla agnostikko sanoo, että kaikki muut ovat väärässä, kun he väittävät, että heillä on tietoa. Siis sen perusteella, että agnostikko itse sitten ei katso omaa tämmöistä tietoa. Minusta tämä on myös maailmankatsomuksellisesti ei ole neutraali kysymys. Siis että jos oletetaan, että mitään Jumalan ilmoitusta oikeasti ei ole, niin sittenhän agnostismi on tosi järkevää, koska meillä ei voi olla mitään perusteita uskoa Jumalaan. Mutta jos oletetaan, että Jumala oikeasti on olemassa, ja niin kuin Raamattu sanoi, että hänessä me elämme, olemme ja liikumme, että hän ei ole kaukana yhdestäkään meistä, niin silloinhan se, että joku ihminen, vaikka se nyt on rajallinen ihminen ja elää tämmöisessä maailmassa, niin se, että se sitten kokee sen Jumalan, niin sillä voi kumminkin olla hyvät perusteet siihen uskoon. Mun mielestä on paljon Jumalaan uskovia niin itsekin, niin, jotka kuitenkin kokee, että heillä on hyvät perusteet, paljon paremmat kuin olisi olla agnostikko tai muuta. Musta Nagel sanoi sen ihan hyvin, että voidaan, että hän voi älyllisenä ateistina myöntää sen, että on hyvin älykkäitä uskovia, jotka uskoo ja joilla on omasta mielestään ainakin hyvät perusteet. Mitä mieltä olette näistä ajatuksista? Niin, tähän tullaan nyt tähän kysymykseen niin kuin uskon olemuksesta ja tiedon olemuksesta. Mä lähtisin nyt siitä, että kukin tulee niin kuin autuaksi omalla uskollaan, niin siis niin kuin tämmöinen valinta siitä, että mitä haluaa uskoa, on niin kuin aika lailla persoonallinen ja siihen voidaan siis ei sitä ole niin kuin pakko selittää. Se on samalla tavalla kuin mikä tahansa arvovalinta tai kuluttajan valinta, tykkäät sä enemmän niin kuin suklaasta vai lakritsasta. Ei sitä tarvitse niin perustella. Se nyt vaan on näin, sä valitset näin, se tuntuu hyvältä, that's fine. Siis tämähän olisi tämmöinen niin kuin mikrotaloustieteellinen suhtautuminen niin kuin tähän kysymykseen. Että on tämmöisiä niin kuin subjektiivisia utiliteettipreferenssejä, joihin ei oteta kantaa, koska ihmiset saa valita niin kuin heitä huvittaa. Ongelma tulee sitten siinä, että kun yritetään niin kuin vaikuttaa toisiin ihmisiin esittämällä sitten jotain niin kuin loogisia niin kuin argumentteja tai sitten pahimmassa tapauksessa käyttämällä jotain niin kuin pakkoa tai niin kuin pakkovaltaa, niin kuin kirkkohistoriassa usein on tapahtunut. Siitä, että tämä on niin kuin aivan oman maailmansa tämä niin kuin, tämmöistä niin kuin subjektiivisten niin kuin valintojen tekeminen erilaisista asioista, ja jossa ei ole pakko niin kuin perustella sitä. Sitten kun me ollaan niin kuin toisessa maailmassa, jossa on niin kuin pakko perustella erilaisia asioita, ja jossa niin kuin tämä, että onko joku totta vai ei, niin siitä tulee niin kuin tärkeä asia. Ja tämähän on niin kuin insinööritieteessä kyllä niin kuin hirveän tärkeä asia. Tässä aikaisemmin vähän keskusteltiin siitä, että onko evoluution pakko tuottaa niin kuin totuudenmukaista tietoa, tämä kysymys, minkä sä otit esiin, niin kyllä jos olet niin kuin rakentamassa siltaa, niin kyllä sen niin kuin lujuuslaskelmien ja materiaaliteknologian taustalla olevan tiedon on pakko olla totta siinä mielessä, että siihen perustuva konstruktio sitten tekee tai kantaa sen kuorman, mitä sen pitää kantaa. Eli toisin sanoen, tässä mun mielestä ei mennä siihen, se olisi pitkä juttu sanoa, mutta että maailmassa on tämä niin moraalinen universumi, johon liittyy tämmöiset niin kuin uskomukset, maailmankuvat ja ihmisten välistä suhteita säätelevät järjestelmät, ja sitten on tämä niin kuin luonto, tavallaan niin kuin out there, tämmöisenä asiana, jota voidaan niin kuin testata ja sitten voidaan niin kuin riidellä siitä, että mikä on niin kuin parempi selitys ja huonompi selitys. Mutta mä en niin kuin, musta jotenkin turhan aikaista koittaa siirtää tämän niin kuin luonnontieteellisen niin kuin rakentamisen maailman niin kuin logiikkaa ja ajattelusta tämmöiseen niin kuin
subjektiviteettiin. Se on periaatteessa niin kuin ihan yhtä turhanaikaista kuin että jos joku yrittäisi niin kuin vimmatusti selittää sulle, että ei sun kannata tykätä lakritsasta, että suklaa on paljon parempi. Sitten voisimme vielä käydä tällaiset loppupuheenvuorot. Haluaako Leisola aloittaa, kun te olette tässä viime aikoina vähiten saanut puhua? Pari minuuttia. Kysymykset ei ole tullut tänne suuntaan. Sen pari minuuttia voisi käyttää monella tavalla. Mä olen ehdottomasti Näräjohan kanssa eri mieltä siitä, että darwinismi ei ole uskonto. Se on eräänlainen pilari, joka pönkittää naturalistista käsitystä tästä maailmasta ja materiaalista käsitystä. Sekin on uskonnollinen näkemys, että tiede on paras selittävä tekijä kaikille. Mä olen 40 vuotta kiertänyt Pohjois-Amerikasta Japaniin ja sillä välillä luonnontieteilijöiden kanssa keskustelun näistä kysymyksistä. Vain pieni vähemmistö uskoo darwinistiseen menetelmään. Mulla on kymmeniä ja kymmeniä keskusteluja. Suurimmalle osalle se on perususkomus ilman perusteluja. Juuri olin Belgiassa, jossa oli 6 professoria ja kaikki olivat samaa mieltä, että darwinistinen menetelmä ei selitä edes yhden geenin syntyä. Eli se ajatus, että koko tiedeyhteisö uskoo näin, se on totta. Se on uskomus, mutta ei niin, että koko tiedeyhteisö olisi perustellusti pohtinut tämän kyseisen asian. Mä olen ollut ETH:ssa Sveitsissä ja jutellut siellä 7 vuotta tutkijoiden kanssa ja kaverit toi jopa omia kollegojaan mukaan keskusteluun siitä, että molekyylibiologia selittää darwinismin ja he olivat aina pettyneitä, kun he eivät koskaan pärjänneet keskustelussa, koska meillä ei ole darwinistissa metodia, joka selittää tämän maailman kompleksisuuden. Lilrankille lyhyesti sanoit, että me ollaan paskiaisia. Ja se kertoo, että ihminen on jotenkin erilainen. Mulla on koira ja mä en koskaan sano, että mun koira on paskiainen. Se käyttää, että ihminen on poikkeuksellinen tässä maailmassa. Mä uskon, että hänet on luotu Jumalan kuvaksi ja sen takia hän on poikkeuksellinen. Hän etsii ja hapuilee, miksi me täällä ollaan. Hänellä on mihin tahansa mennään. Ihmisellä on uskomuksia ja uskontoa. Hän etsii jumaluuksia. Ihminen on tässä mielessä aivan poikkeuksellinen. Ihmisellä on kyky ajatella ja luoda. Joo, tässä on aika paljon tietysti millä sanotaan suomeksi, että ollaan tempaistuttuja älykkään suunnittelun tai älyttömän suunnittelun maailmaan. Itse minua kiehtoo aika paljon just tämmöinen niin tieteen sosiologia ja esimerkiksi ajatus siitä, että tämä rivistö kaikki kuitenkin tekee sellaisista asioita, joita kutsutaan tieteeksi ja tutkimukseksi siitä huolimatta, että täällä näin paljon risteilee nämä erilaiset näkemykset. Että tähän voi ehkä ottaa tällaisen, mikä tuolla sosiaali- ja käyttäytymistieteiden puolella on tuttu, mitä tässä aistin vieressä, niin just sitä, että niin kun tulee jatkuvasti meinaa nousta, niin kun pohtii vaan, että tämä on samanlainen vähän kuin valtaisena ilmiönä. Mulla on ehkä kaikkein vahvin tällainen evoluutioon liittyvä kokemus, kun mä olin Korkeasaaressa lasteni kanssa paviaanihäkin vieressä ja genomit ja muut syrjäämättä, mitä paviaaneja katselin, kun ne touhusi siellä häkissänsä, niin kieltämättä siinä tuli mieleen, että tämä niin kuin maalaisjärki sanoisi nyt, että kyllä me jotain sukua näille ollaan, mutta täytyy itse sanoa sillä, että mä kyllä niin kuin näin tämän Leisolan esittämän haasteen näissä niin vakavasti otettavana ja mun mielestäni tieteen pitää niin kuin venytellä sen verran, että se spagaatti ulottuu myös näiden asioiden käsittelyyn. Mä sanoisin näin loppukaneettina, että niin kuin, ottakaa iisisti. Minusta se on niin kuin helpottava ajatus se, että ei tämä ole niin vakava, ei ole niin kuin pakko tietää. Että minusta ehkä paras suhtautuminen asia on niin kuin japanilaisessa perinteisessä shintolaisuudessa, joka niin kuin joskus määritellään sitä, että se on vaan niin kuin, ihmettelyä ja kunnioitusta niin kuin monimuotoisten ja tuntemattomien ilmiöiden edessä. Joo. Tiede on ihmiskunnan paras tiedonhankintamenetelmä, mutta se ei ole ainoa, jos Leisola nyt halusi antaa sellaista vaikutelmaa. Se ei ole todellakaan ainoa, sillä on rajansa, niin kuin alkupuheenvuorossa sanoin.
ollaan avoimia erilaisille selityksille, erilaisille kokemuksille. Meillä on monenlaisia arvokokemuksia, esteettisiä, uskonnollisia. Ei tiede niistä kovin paljon pysty sanomaan. Mutta pidetään myös tiede ja uskonto erillään toisistaan. Ihan niin kuin me pidetään tiede ja politiikka erillään toisistaan. Tieteen pelikentällä toimitaan tieteen säännöillä. Kiitoksia. Kiitos. Meillä alkaa olla loppusuoralla. Haluan vielä muistuttaa niistä palautelomakkeista. Kiitos, täytätte ja voitte jättää tuonne oven ulkopuolella pöydälle niitä pinoon. Kiitoksia. Ja kiitos meidän panelisteille, oli tosi mielenkiintoinen keskustelu. Pitäkää Veritas Forum nimi mielessä. Näitä tullaan järjestämään vielä säännöllisesti Helsingissäkin. Hyvä. Järjestävien tahojen puolesta kiitetään. Eli järjestävien tahoina oli siis Ristiinkilta, Patheos ry ja Helsingin Oppo, opiskelijan ruokauslähetys. Kiitos.